Moikka vaan! Ja tervetuloa tämän tuoreen Väärin podcastin jakson pariin. Tämänkertaisessa jaksossa mulla on vieraana myytinkertojat kanavaltakin tuttu mediaalan yrittäjä Tuumas Vireen. Täytyy sanoa, että tämä podcastin tekeminen on ollut varsinainen seikkailumatka ja olen valtavan kiitollinen, että tämän podcastin puitteissa pääsen käymään mielenkiintoisia keskusteluja mielenkiintoisten ihmisten kanssa. Ja täytyy sanoa, että tämä keskustelu oli aivan huikea. Me puhumme Tuumaksen kanssa ihmismielestä, peloista ja mielen ilmentävästä voimasta. Sivuamme myös historiaa, virallista historiaa. Ja ehkä sitä historiaa, joka ei pääse akatemian käsittelyyn. puhumme muinaisesta Egyptistä, muinaisesta Sumerista ja Anunakeista. Mikä on ihmisen alkuperä ja voiko ihminen olla mahdollisesti jonkun älykkäämän rodun luomus? Puhumme myös auringosta ja auringon merkityksestä tähän meidän maailmaan. Puhumme myös DNAsta, Schumannin resonanssista ja pohdimme, voivatko auringon purkaukset olla tietopaketteja ja kuinka tämän meidän yhteiskunnan käy, jos kohtaamme todellisen aurinkopurkauksen tänä päivänä. Tässä on vain murto-osa näistä aiheista, mitä me käsittelemme mutta täytyy sanoa, että tämä keskustelu oli itselleni varsinainen aivokarkki ja toivon, että viihdyt tämän keskustelun parissa yhtä paljon kuin mitä itse viihdyin. Ja tähän alkuun on totta kai hyvä muistuttaa, että jos sä tästä mun kanavasta ja tästä mun podcastista, niin paina tällekin videolle yläpeukkua, ota tää mun kanava tilaukseen, Klikkaa kellon kuvaa saadaksesi ilmoitukset uusista julkaisuista. Ja jos sä tykkäät tästä meidän keskustelusta, niin laita tämä video jakoon sun omissa sosiaalisen median kanavissa. Mutta pidemmittä puheitta Siirrytään jakson 21 pariin ja vieraana tuumas vireen. Moikka vaan ja tervetuloa tämän tuoreen väärinajattelija-podcastin jakson pariin. Ja tänään meillä onkin mielenkiintoinen juttu tuokio luvassa. Mulla on vieraana myytin kertojat, kanavaltakin tuttu media-alan yrittäjä Tuumas Vireen. Tervetuloa väärinäyttelijäpodcastiin. Voi, kiitos, kiitos oikein paljon. Suuri kunnia olla ja mukavat että vihdoin saatiin tämä toteuttamaan. Meillä oli vähän käynnistymisvaikeuksia tapaamisen suhteen. Joo, ne välillä, välillä noi tuota, aikataulut saattaa hieman elää ja mennä uusiksi. Ja sitten tuossa oli vielä tuo kesäaika välissä, mutta tähän menee nyt tosi kivaasti, että saadaan heti tähän niinku periaatteessa alkusyksyyn käytyä tämä meidän juttu niin päästään kuitenkin pohdiskelemaan asioita. Kyllä. Ja tota, mä nyt voisin pudottaa sulle tämän saman kysymyksen kuin minkä mä oon esittänyt kaikille mun vieraille, eli lähdetään esittäytymisellä liikkeelle. Mä luulen, että sä saatat aika monille tämän kanavan katsojille olla tuttu mies entuudestaan, mutta jos siellä on uusia ihmisiä, niin kuka on Tuumas Vireen? No joo, tota, Tuo on aina yhtä hankala kysymys sen takia, että ei oikein tiedä, mistä lähti sitä purkaa, mutta jos me nyt otetaan vaikka sen kautta, että mitä olen tällä hetkellä sosiaalisessa mediassa, niin mä aloitin tuossa 2018 YouTubessa kertojat kanavalla sisällön tuottamisen, koska se oli sanotaan tällainen luova sisällön tuottaminen, niin se on aina asunut minussa, ollut hyvin lähellä sydäntä ja ja tota, mä olin kauan pohtinut sitä, että millä tavalla mä haluaisin periaatteessa sitä omaa opinpolkua tuoda esille. Ja sitten mä huomasin, että vitsi sentään, että mulla on vähän niin kuin taitoa ja tietoa tehdä videota ja, ja sitten joku oli jos, jossain vaiheessa hieman kehunut ääntäkin, että sulla voisi olla mukava ääni kuunnella ja, ja tota, videoista tuli sitten se kanava, että minkä kautta mä lähdin kertomaan oikeasti, että mitä mä oon Elämäni aikana opiskellut ja löytänyt ja mahdollisesti myöskin, että mitä mä haluaisin löytää lisää. Ja nyt tässä on aika huikea viisivuotinen tämän projektin parissa. Ää, ei ollut aina helppoa aikaa, mutta pikkuhiljaa eteenpäin. Ja, ja tota, en kadu hetkeäkään, että valitsin niin kuin tämän. tämän tota, otin sen askeleen ja, ja aloitin tuon YouTube. YouTubessa videoiden tuottamisen, että se on ollut kyllä todella hedelmällistä ja ehdottomasti mulle se oikea tapa myöskin tehdä näitä asioita. Joo, siis munhan täytyy nyt tunnustaa, että Vähän on suoranainen myytinkertojat fani, että mä oon katsonut sun videoita varmaan sieltä vuodesta 2018 ja meillä on aika paljon näitä yhteisiä mielenkiinnon kohteita, että egyptologia on myös sellainen, mikä on niinku mulla ollut aina aivan siis pikkupojasta saakka niinku todella lähellä sydäntä. Ja sit ylipäätään on semmoinen vähän niin kuin tutkijan mieli, että mä, mä muistan, että mä niinku pikkupoikana katsoin jotain Keopsin pyramideja ja ihmettelin, että miten me ei tiedetä, että miten ne on rakennettu, että miten se on mahdollista, et, et se jotenkin se niin kuin myös se niin kuin historia ja se historian suuret mysteerit, niin se niin kuin stimuloi sekä niin kuin älyllistä puolta, että sitten niin kuin mielikuvitusta. Ja se on mulla sellainen, että mä en ihan hirveänä harrasta tuollaista niin kuin viihteen kuluttamista, mutta niin kuin sanotaan, että sun kanava esimerkiksi, niin se on mun mielestä niin kuin loistava, koska se on viihteellinen, mutta samaan aikaan todella opettavainen. että Aina siitä saa niin ajattelemisen aihetta. Niin isot kiitokset, että oot lähtenyt tekemään tuota, että olet monet illat pelastanut multa hyvillä videoilla. Joo, kiitos, kiitos tuhannesti. Joo, eikö se ole mielenkiintoista se, että jos omaa sellaisen tutkijan luonteen se kipinä palaa sinussa, niin ei sitä pääs karkuun. Ei vaikka kuinka yrittäisi, niin se palaa aivan. Tai sitten jos sä yrität päästä karkuun siitä, niin sit jokin tuntuu täysin tyhjältä. Että sinussa on, asuu sellainen arvo tyhjä sen jälkeen, mikä pitää täyttää. Et, kyllä tota, mä uskon, että silloin kun mä lähdin tätä tekemään, niin mä huomasin, että Suomessa ei välttämättä ollut ihan samantyyppistä sisällöntuottajaa. Muutamia oli, jotka teki ikään kuin historiasta ja historiasta ja oli jopa yksi iso kanava, nyt mä en ikävä kyllä muista, se nimeä on edelleenkin toiminnassa, joka teki tosi hienoja videoita. Sitten mun mielestä, siis tämä on henkilökohtainen mielipide, niin sieltä jäi vähän jotakin puuttumaan. Se oli jotenkin sellaista Platonista, eikä, eikä mennyt välttämättä tarpeeksi syvälle, eikä oikein kutitellut just nimenomaan sitä, mitä sä sanoit, että se arvotuksellisuus ja mielenkiinnon herättäminen ja, ja, ehkä jopa niin kuin spekulatiivinen pohdiskelu, niin ne on just sitä, mikä liikkuu siinä viihteen ja, ja, tiedon terävällä veitsellä. Ja, ja tota, mä olen Mä uskon, että mä löysin sellaisen hyvän konseptin tälle tekemiselle, jota on ennen kaikkea myöskin mukava tehdä. Että se, se tyydyttää sitä mun omaa intohimoa myös tässä näin. Joo, ehdottomasti. Ehdottomasti ja toi tutkijan luonne on sellainen, että siitä kun ei pääse eroon, ei niin millään, että niin kun, nimenomaan kun joku toinen ihminen viihtyisi jonkun TV-ohjelman parissa, niin mulle sitten taas, kun mä katson vaikka Ansu-myytistä videon, jonka sä oot tehnyt, niin se toimii mulle sinä, että se voi olla niin kun joku toinen teema kuin mitä mä oon sen päivän käsitellyt, mutta siinä on kuitenkin joku, joka stimuloi mun ajattelua. Ja se on mulle niin kun ihan, ihan todella tärkeä, ja se kans, mistä täytyy niin isot kiitokset heittää, niin se, että toi on siis kinkkinen ja kiikkerä tavallaan, kun lähtee myös haastamaan sitä niin kuin yleistä narratiivia ja vaikka yleistä käsitystä ja akatemian käsitystä. Ja sä teet sen tuomas todella niin kuin mun mielestä tyylillä kaikkien asioiden suhteen, että äh, mä oon aina ajatellut, ja ehkä mä oon pikkasen akateeminen, mutta siis se, että kaikki väitteet, mitä mä esitän, niin mun pitää pystyä perustelemaan ne. Eli musta voi tuntua jollekin, joku syy-yhteys voi näyttää jollekin, mutta mä aina ajattelen, että mun pitäisi pystyä se suurin piirtein jossain oikeussalissa tai akatemia edessä esittämään ne väittämäni, niin mä koen, että sulla on kyllä se, että sä kans pyrit niinku argumentoimaan mahdollisimman hyvin, vaikka sä haastaisitkin sitä niinku vallitsevaa narratiivia. Joo, äh, Mä voisin sanoa myöskin, että omaan akateemisen luonteen. Ja, ja jos en tekisi tätä näin, niin todennäköisesti viihdyttäisin itseäni ihan, ihan tota, koulussa, yliopistossa. Ja se on myöskin se niin kun linjaus, minkä mä ihan alussa tein, että mä halusin tuottaa sisältöä, missä mä hyvin tarkasti kerron, että milloin mä spekuloin, milloin on kyseessä jonkin toisen henkilön spekulointi milloin me mennään niin kuin sillä tieteellisellä perustalla. Ja, ja, ne on hyvin niin kuin vahvasti ja selkeästi siellä jaoteltu, niin että mä en johda missään vaiheessa harhaa. Et jos mä haluan kertoa jostain asiasta oman spekulatiivisen mielipiteen, niin mä myöskin sitten sanon, että hei, tämä on mun ajatus tällä hetkellä tai mun parhaimman tiedon perusteella tehty loppupäätelmä, mutta sekin voi muuttua. Et, et se, mitä tämä on niin kuin opettanut, ehkä suurimman asian, kun on uskaltanut lähteä julkisesti spekuloimaan asioita ja tuomaan asioita esille, on nimenomaan se, että mikäli ei olisi itsellä kykyä myöntää olevansa väärässä, tai ei olisi halukas äh, muuntaa mielipidettään, koska sä opit jotain uuta, uutta matkalla, niin ei tällaista voisi tehdä. Tämä on ehkä pien kivenheitto akatemian suuntaan. Mä näen taas siellä hyvin paljon sellaista fakkiutumista, että mikäli. Sä Olet kymmenen vuotta opiskellut ja puurtanut ja tutkinut jonkun aiheen parissa, niin on äärimmäisen hankalaa päästää irti jostakin ehkä mahdollisesti virhekäsityksestä, mikä on tullut mukana ja, ja tota, se on harmi. Ja se välillä ajaa meitä, meitä niin kuin syvimpään ja synkimpään luolaan juuri tämä itsepäinen ajattelu. Joo, siis aiv aivan ehdottomasti juuri näin ja kun vaikka ajattelee, kun mun mielestä tieteen tehtävä on myös niinku haastaa itseään ja niitä vallitsevia näkemyksiä. Että kaikki kehitys perustuu, että me voidaan muuttaa, kun saavutetaan vaikka uutta tietoa, niin sitä vallitsevaa maailmankuvaa. Mutta toi on ollut mulle aina niinku yllätys, että miten niinku tahmea toi akateeminen maailma Ja niin jotenkin tuntuu, että viime vuosina vielä Nämä niin kuin vakiintuneet käsitykset, niin niistä on tullut semmoisia dogmeja, niistä on tullut täysin niin kuin kiveen hakattuja, joita ei saisi niin kuin kyseenalaistaa. Että siinä on just se skientismin vaara, että tiede muuttuu uskon kappaleeksi, jota ei saa kyseenalaistaa. Ja jos vaikka ajattelee jotain fysiikkaa tai kvanttifysiikkaa, joka on ehkä tuoreempia tulokkaita, niin sehän perustuu siihen, että me muutetaan sitä käsitystä tulee uusi teoria tai tulee uusi näkemys, joka voikin sysätä koko aiemman tiedon niin uuteen tarkasteluun, mutta tätä ei ihan hirveänä tapahdu tänä päivänä. Ei, ja siinä, ehkä se perimmäinen ongelma on se, että, että mä uskon, että niin kauan kun on ollut olemassa jonkinlainen ajatteleva ihminen, niin niin kauan meillä on ollut myöskin olemassa jonkin muotoinen uskonto. Ja sitten kun tämä ihminen on seisonut kärsimystä ja vaikeuksien edessä, niin me ollaan pikkuhiljaa opittu ehkä kääntämään katsen taivaisiin pyytää sitten jonkinnäköistä ohjeistusta tai apua. Ja sitten tämä perinne sellaisenaan, se on tietysti sitä on hienosäädetty, mutta se on säilynyt ihan tähän päivään asti ja se tuntuu siltä, että se olisi jonkinnäköinen sisäänrakennettu ominaisuus meissä ihmisissä. Se on jonkinnäköinen automaatio, joka sitten elää muodossa tai toisessa eri hengellisissä näkemyksissä. Mutta ongelmana on just se, että se on myös korvattavissa jollakin, mikä ei ole hengellistä, mikä ottaa sen periaatteessa sen saman auktoriteetin roolin meidän elämässä. Ja niin kuin sä sanoit, esimerkiksi just usko tieteeseen, niin se, se on yksi vaara. Ja, ja, nyt ei saa sekoittaa. Usko tieteeseen uskontona, se on täysin eri asia mun mielestä kuin itse tieteellinen menetelmä, joka on, on niin kuin, se edes, on edesauttanut meitä jos ja vaikka missä. Mutta siinä on just se, että mä en muista kuka sen niitä tutkimuksia on tehnyt, mutta me ollaan niin kuin ihan tutkimuksella, osoitettu se, että uskominen, just tällainen uskonnollinen uskominen, niin se vaikuttaa ihmisen käyttäytymiseen rauhoittavalla tavalla. Ja se, se voi nähdä, että se on eräänlainen punainen lanka, joka pitää meitä järjissämme sekä sitten se auttaa meitä ohjautumaan eräänlaisen arvohierarkian pohjalta, mikä sitten tarkoittaa sitä, että me pystymme rakentamaan omaa elämää tämän kautta, tämän näkemyksen kautta. Ja se toimii just ehkä hieman paremmin yksilötasolla, kun jos me mietitään vaikka jotain suurta rakenteellista yhteiskuntaa, niin tällaisessa yhteiskunnassa uskonto, se muuntuu hyvin helposti eräänlaiseksi instituutioksi, joka ei sitten enää ajakaan sama asia, kuin mitä se on ajanut yksilötasolla. Eli yksilötasolla tämä tapahtuva usko, niin, niin se pyrkii edesauttamaan sitä yksilön ehkä oman, voisiko sanoa, potentiaalin täydellistä käyttäytymistä tälle romanttisesti, kun sitten taas ehkä instituutio, niin siellä on just nämä agendat ja ideologiat, ja ne pyrkii niin kuin hyväksi käyttämään taas tätä kyseistä yksilöä ja sen ehkä piilossa olevaa potentiaalia. Kyllä, I ihan, ihan täydellisesti kyllä tiivistit omiakin ajatuksiani tuossa, ja nimenomaan toi usko tieteeseen vs. sitten tieteellisesti toimiviksi todetut menetelmät, niin se on kaksi ihan tyystin eri asiaa ja ehkä sellainen, mitä mäkin olen tässä havainnoinut, sähän oot kanssa niin kuin hyvin laajalla spektrillä puhunut asioista, että et mä veikkaan, että meillä on hyvin paljon yhteistä, että me tehdään silleen vähän kummatkin sellaista sisältöä, kun halutaan, että et, et silloin, kun joku asia rupeaa kutsuun, niin sit, sit niin kuin se nousee mullakin käsittelyyn ja, ja se juuri, mitä tässä on niin kuin jotenkin saanut varsinkin tässä 2020-luvulla nähdä, niin asiat on jotenkin kauhean polaarisia ja sellainen, että ihmisillä on välillä niin kuin absoluuttinen usko johonkin tiettyyn, vaikka mediassa esitettyyn narratiiviin, tai sitten siihen ihan tyystin toiseen, että kaikki on täysin ylösalaisia. Mä yleensä olen itse joutunut toteamaan elämässä, että se totuus on jossain siellä puolivälissä, semmoisella tylsällä harmaalla vyöhykkeellä monesti, mutta että siellä rupeaa niin paljastuu ehkä ne asioiden oikea laita. Onko sinulla tähän ajatuksia? No joo, se on, se on juuri sitä. Me laina, niin ollaan ehkä biologisesti rakennettu sillä tavalla, että me ollaan vähän tällainen keinulauta. Ja se keinulauta on periaatteessa, se on evolutiivinen keksintö, että se auttaa meitä eteenpäin. Mikä sitten niin väärinä aikoina, väärinä ajankohtina, väärillä ajatuksilla niin sit siitä muodostuu meille ongelma. Et kun ne ääripäät pääsee valloilleen, niin, niin sitten kaikki kärsii. Et mä oon hyvin samaa mieltä sitä, että tota, se kultainen keskitie, mä, mä, joudun olemaan eri mieltä tästä harmaasta ja tylsästä, se, se, kultainen keskitie, mä maalaan sen nyt tälleen, niin se on, se on todennäköisesti niin kun lähempänä aina sitä totuutta. Ei kaikessa, mutta mut, todennäköisesti suurimman osan ajasta. Mutta sitten me tarvitaan niitä polariteetteja jossakin taas, että et me herätään johonkin hetkeen tutkimaan asioita eri tavalla. Mutta sitten pahimmillaan, niin nää, jos mennään vaikka poliittiseen ajatteluun ja, ja otetaan ääri-vasen, ääri-oikea, niin kun tämä keinulauta lähtee käsistä, niin sitten se on aina rumaa jälkeä ja se on tapahtunut vähän eri muodoissa, mutta useita useita kertoja maailman historian aikana, jopa kirjoitetun historian aikana. Ja ne on aina pelottavia ilmiöitä, kun ne saa vähän niin kuin eri vaatteet päällensä, riippuen aina ajan hengestä. Niin se tekee niistä ilmiöistä sellaisia, että me periaatteessa huomataan ne vasta liian myöhään. Ne on jo kolkutellut ovelle ja tullut ovestakin sisään, ja sitten me herätään siihen, että ei vitsi nyt ollaan liian pitkällä tässä asiassa ja se yleensä menee sitten vähän niin kuin sellaisen ei niin toivotun nollauksen, nollauksen kautta uuteen nousuun, mutta mä oon siinä mielessä, mä en tiedä onko mä pessimisti, mutta mä oon hyvin realisti tämän asian suhteen, mä en tiedä päästäänkö me ikinä sitä karkuun vai onko tämä niin vaadittu ö, ominaisuus meissä, että me rakennetaan jossakin vaiheessa yhteiskunnat aina sellaisiksi, että, että Periaatteessa, voisiko sanoa, että arvot hukkuu jossain määrin? Ja sitten me tarvitaan jotakin niin perustavan laatusta, että me löydetään taas ne samat vanhat arvot, jotka osuu ja resonoi ja asuu meissä kaikissa. Me tiedetään tasan tarkkaan, mitä ne on, mutta välillä me niin kuin halutaan luopua niistä ja katella vähän sen, että voisiko täällä jotain muuta. Joo, siis me päästään aika mielenkiintoista kautta tällaiseen tietynlaiseen syklisyyteen, joka niin kuin, mun mielestä se on niin kuin nähtävissä kaikessa, se, se tietty kierto. Ihan niin kuin historiassa, yhteiskunnissa, joka asiassa, niin kyllä se on sitä niin kuin pyörän uudelleen keksimistä aina säännöllisin väliajoin tuntuu olevan tämä. Myös niin kuin yhteiskuntarakenteissa eläminen, että se on joku semmoinen kolme sukupolvea on suurin piirtein sellainen aika, eli semmoinen vähän reilu sata vuotta, jossa sitten niin palataan sinne alkuun uudelleen. Ja tästähän oli joku, mä, mä luin just jonkun tämmöisen tuota, Äh, rahaan liittyvää itse asiassa, että on se sukupolvi, joka rakentaa sen vaurauden, sitten on ne, jotka säilyttää sen ja sitten on ne, jotka tuhlaa sen. Ja sitten se alkaa taas mm. niin kun, alusta tämä sykli, että ehkä sä oot ihan oikeilla jäljellä tossa, että mun mielestä me ollaan tuossa jonkun semmoisen hyvin syvästi perinhimillisen piirteen äärellä, että ehkä se kuuluu mennä tällä tavalla. Se, siinä on, siinä on tota, jotakin hyvin sellaista mielenkiintoista. Tämä voisi nivoa takaisin tuohon noin alkuun ja ehkä uskontoon on just se, että tälle kristinuskon silmi, jos katsotaan, että, me, periaatteessa meidät karkotetaan paratiisista ja sitten loppujen lopuksi me halutaan niinku hakeutua sinne takaisin. Tämä on, on se sykli tässä mä, mä, puhun, mä, puhun, todella paljon aina uskosta ja uskonnosta luennoissa ja, ja tota, jaksoissa sun muuta. Henkilökohtaisesti niin en, en niin kuin ole minkään uskon kirjoissa. Voisi sanoa, että mullakin on tietynlainen usko asioihin, mutta en niin kuin pidä Jumalaa välttämättä sellaisena perinteisenä käsitteenä kuin mitä, mitä yleensä niin kuin uskonnoissa pidetään. Mutta joo, toi paratiisiin takaisin paluu, niin se on Musta tuntuu, että me, me, tota, me halutaan sinne takaisin. Koska me ollaan, me ollaan kerran me ollaan oltu käytännössä, ää, meillä on ollut sopimus sovinto Jumalan kanssa. Me ollaan eletty jossakin ää, hengen elämän hengen hedelmällisellä tasolla, ihan sama mitä se tarkoittaa, että onko se fyysistä vai, vai psyykkistä hyvää oloa. Ja ja hedelmällisyyttä, mutta me kaivataan sinne takaisin. Sen takia meillä todennäköisesti on myöskin hyvin suuri mielenkiinto kaiken näköisiin mystereihin ja arvoituksiin, joiden kautta, jotka ratkaisemalla, niin me mahdollisesti päästään tähän näin asiaan. Joo, ehdottomasti, ja tuossa on niin monta niin kuin suuntaa, mihin tästä voisi lähteä, Ehkä... <laughs> Käydään sivuomassa niitä kaikkia, mutta toihan on myös niin, kuin niin lukuisia eri mysteerikoulujen ja, ja myös veljeskuntien ja oppisuuntausten se päämäärä kohti sitä, sitä alkulähdettä, kohti sitä jumaluutta, sitä paratiisia, mistä sä tuossa puhuitkin. Ja mä, mä luulen myös, että siinä on joku semmoinen, että mitä enemmän me löydetään semmoiseen niin luonnolliseen elämään, myös takaisin. aika paljonhan me ollaan myös vieraannuttu siitä, mikä meille on luonteenomaista, niin kyllähän sen pyhyyden sen voi kuka tahansa kokea vaikka luonnossa tai hiljentyessään, niin siinä on semmoinen, niin kuin monesti sanotaan, että pieni pala paratiisia läsnä, niin se on, on niin kuin, mä, mä, uskon, että se paratiisi on jotenkin niin sisään rakennettuna meissä, mutta meidän vaan pitää löytää se tila itsestämme. Kyllä joo, joo. Ja, ja, se on niin uskomatonta, kuinka voimakkaasti se tulee, vaikka me ollaan, niin kuin sanoit, me ollaan irti siitä, mitä me loppujen lopuksi ollaan suurimman osan ajasta oltu. Et nyt me ollaan eletty ehkä 100-150 vuotta hieman erilaisissa yhteiskunnissa, missä ollaan päästy irti sellaisesta ihan täysin arjen elinjäämistaistelusta, No ehkä 150 vuottakin on liian pitkä aika, mutta sanotaan, että vaikka edelliset 50 vuotta niin on ollut sitä, että on voinut ehkä hieman enemmän löybailla siinä sohvalla, ja se suuri elojäämistaistelu on se, että jaksaa käydä hakemassa makkaraa jääkaapista, kun sitten taas ennen se on ollut hieman erilaista. Niin... Mutta sitten sit kuitenkin, vaikka näin on, jos mennään luontoon, niin sä tiedät saman tien, että sä oot jossain sellaisessa paikassa, mikä, niin kuin, mikä on ihan täysin erilaista. Et sä, sä tunnet, kuinka se energia siellä, niin se virtaa lääkkeenä sun suonissa ihan saman tien. Se, se puhuttelee, se kertoo sulle vaikka jos ja miten. Ja ennen kaikkea sä kuulet itse siellä. Et, et sä aukeet ihan eri tavalla. Ja, ja ois tota, todella mukavaa, että ihmiset vielä enemmän harrastaisi nimenomaan sellaisia vaikka koko päivän luontohetkiä. Mun mielestä on ollut tosi positiivinen ja jopa ehkä niin kuin tätä mennyttä pari kolmea ihmeellistä vuotta, niin ne ehkä kannusti myöskin ihmisiä käymään enemmän luonnossa. Että ihmiset haki vähän erilaisuutta. Että tässä kaikessa ankeudessa ja ihmeellisyydessä, mitä nyt tässä ollaan koettu, niin se ei ole pelkästään se ei ole pahaa, että se on ollut just tällaisen ääripäiden ja ääriratkaisuiden aiheuttama ehkä silmien avaaminen, joka sitten on, on tapahtunut suhteellisen monellakin. Että, tota, mä uskon, että tämä on just sitä meidän ö, jossain määrin luontaista ö, evoluutiota ja, ja ehkä takaisin paluuta sinne paratiisin kotiin, mitä ikinä se onkaan, Mutta se tapahtuu aina vähän, vähän kinkkisillä tavoin. Se nimenomaan tapahtuu kinkkisillä tavoilla ja jotenkin kun sä puhuit tuosta viimeisestä sadasta vuodesta, niin välillä myös tuntuu, että vaikka se on hyvä, että me ollaan päästy siitä selviytymismoodista niin sanotusti pois, niin se sitten myös synnyttää kyllä semmoisia erikoisia ilmiöitä. Tämä on semmoinen, mitä mä oon tosi paljon tutkinut tota, niin kuin ylipäätään, no ehkä myös työnikkautta kautta näyttelijä ammatissa aluksi, niin sitä, että miten meidän niin kuin, noi tunnereaktiot ja kaikki muut meidän aistit toimii, ja sitten myös miten tämä koko meidän metsästäjä, keräilijä ja fysiikka toimii ja muuta. Ja sitten kun me ollaan tällaisessa epäluonnollisessa ympäristössä, niin se ei ole ihmeellistä, että me niin, niin kuin hukataan itsemme, ja niin kuin sanoit, tuossa, niin kun sinne luontoon menee, niin ihan semmoinen asia kuin intuitio, niin sehän käynnistyy monella niin kuin aivan hetkessä, joka on meidän luonnollinen aistimisen tapa. Mutta mm. me, me ollaan niin ärsykkeiden täyttämiä, että me ei vähän niin kuin kuulla itseämme eikä niitä omia tarpeitamme myöskään. Niin, me ollaan, meidät on opetettu analysoimaan kaikki puhki, mikä samantien tarkoittaa sitä, että se intuitio se hukkuu sinne, sinne meidän analyysiin. Aina kun me mietitään jotain, miettiminen on periaatteessa empimistä. Me tehdään, tehdään niin kuin valintoja karsimalla tiettyjä asioita pois, eli, eli empimistä. Ja intuition pahin vastustaja on juurikin empiminen. Että jos, me, jos me uskotaan siihen, että intuitio on jotakin perustavanlaatusta ja puhdasta, niin, niin silloin se, se tieto siinä on myöskin puhdasta, että se pitäisi vain osaa sieltä ottaa. Mulla on muuten äärimmäisen mielenkiintoinen hypoteesi siitä, mitä intuitio on. Anna tulla, anna tulla. Tämä, tämä on ehkä vähän niin kuin tällainen, no kerrotaan nyt kuitenkin. Olen tehnyt siitä kyllä joskus jaksonkin. Eli tota, mä olen sitä mieltä, että intuitio on muisto, mutta se on muisto tulevaisuudesta. Eli tämä perustuu periaatteessa siihen, että kaikki tieto on olemassa, ihan kaikki tieto on olemassa. Ja voidaan ehkä käsitellä sitä sillä, että se asuu niinku eri aikajanoilla. Että se, mitä me tehdään vaikka muutaman minuutin kuluttua, niin se on muodossa tai toisessa, niin se on tapahtunut jo äärettömiä kertoja. Mutta jotta kaikki tämä pysyy kasassa, niin tämä tieto täytyy nimenomaan olla vaikka eri kaistoilla. Sehän ei voi kaikki olla niinku tässä hetkessä, mutta välillä sieltä tulee niinku purskeita lä läpi. Ja jos me puhutaan tällaista, tällaisesta, se, että ihmiset on samalla taajuudella, niin kuka on se, kenen kanssa juuri sinä tai minä olemme eniten samalla taajuudella? No itsemme kanssa. Mitä jos me ollaan itsemme kanssa samalla taajuudella, mutta ajallisesti vaan niin kuin eri paikassa? Sen takia meillä on niin helppoa se, että niitä omia kokemuksia, omia ajatuksia, koska ne toimii samalla tavalla kuin me tässä näin, niin niitä tulee välillä purskeena tuolta läpi. Ja sitten se voi olla, että se hetki, kun joku tuntuu siltä, että ei vitsi, että nyt mun pitääkin avata tämä ovi. Se tulee niinku tuolta noin. Mä tiedän tasan tarkkaan, että se on jossain vaiheessa tapahtunut ja se on ehkä ollut hyvä kokemus ja se välittyy tulevasta, niin sitten se pitää avata se ovi. Ei ajatella, että no, mikäs tämän takana onkaan, vaan nimenomaan vaan kahvasta kiinni ja ovi auki ja sitten mennään. Joo, siis, siis aivan äärettömän mielenkiintoinen asia ja mä jaan ton näkemyksen sun kanssa, koska on itse kans luennoinut ja puhunut intuitiosta ja sen, sen, vaikutuksista ja se, että nimenomaan se on pieni muisto tulevasta, niin näinhän se monesti on. Eli sä saat niinku hetken päähän jonkun vahvan tunteen, että sun kuuluu toimia tällä tavalla. Ja mun mielestä intuitio on semmoinen, että siihen ei pitäisi nimenomaan antaa sen älyn tulla siihen väliin, vaan sitä kannattaisi kuunnella. Että jos tulee se intuitio, että ota auton avaimet mukaan, vaikka olisit menossa kävelylle, niin mä yritän kuunnella niitä nykyään, koska sillä yleensä on joku syy-seuraussuhde. Ja mä oon myös puhunut niin kuin paljon... Ylipäätään joukkueen lajeja harrastaneiden tai ammatikseen tehneiden ihmisten kanssa, että puhutaan me sitten niinku tanssista, teatterista, jääkiekosta, niin siellä on niitä samoja lainalaisuuksia, että Kun kysyy, että miksi sä toimit tuossa tilanteessa tietyllä tavalla, niin se vastaus on yleensä, että en tiedä tai oli sellainen fiilis. Mm -hmm. Mutta se toiminta, kun sen katsoo, vaikka sitten jälkikäteen analysoi sitä, niin siinä ollaan joitain sekunteja tai joitakin kymmeniä sekunteja edellä siitä, mitä ihan niin kuin realistisesti on tapahtunut. Eli se on hyvin vahva primitiivinen aistimus vaan, joka on niin kuin mun mielestä on aivan uskomattoman hieno kyky meillä, kun me pystyttäisiin vaan luottaa, niin nimenomaan, että ei anna sen loogisen mielen häiritä sitä. Joo, ja se on meille ongelma, etenkin Nykyään kun niin paljon syötetään jopa ulkopuolelta, mikä periaatteessa sotkee sun ajattelua ihan eri tavalla kuin ennen. Et sille intuitiolle, mikäli se ei ole hyvin vahva, niin sit se vähän jää tuonne noin taka-alalle. Ja sitten yleensä se avaa niin polkuja katsoa maailmaa vähän eri tavalla. Et jos sä lähdet seuraamaan jotain intuitiota, niin sitten sä voit kokea, näkeväsi merkkejä vaikka jostakin polusta se tuntuu, se kannustaa itsessään sinua se, että se tuntuu niin kuin valitulta ja sua sysätään niin kuin tähän suuntaan. Ihmiset yleensä ajattelee just se, että niin kuin merkit tulee jostakin tälleen näin ja sitten sit ollaan ihan fiiliksissä siitä, että hei nyt taas mä näen tämän luvun 11 ja 11 ja 11. Mä oon sitä mieltä, että tästä asiasta, että ne kaikki on jo olemassa mutta sä et ole valmis havaitsemaan niitä. Mutta sitten kun sä vaikka sen intuition potkaisemana lähdet suorittamaan jotakin, niin sä periaatteessa valitset jo itsellesi sen, että mihin sä oot menossa. Ja sitten sä saat sitä kannustusta, koska sä havainnoit tiettyjä asioita, niin sit sä näet näitä merkkejä, mutta ne on sun itse luomaa todellisuutta. Ne ei ole niin kuin merkkejä ulkopuolelta, eikä ne ole sattumaa, vaan ne, sä luot niitä itsellesi siihen. Et ehkä maailman vanhin viisausperinne. Tämä on noin 6000 vuotta vanha, vanha aramean kielinen sanonta evrake Kedavra, mikä tarkoittaa, että luot kuten sanot, mistä muuten juontuu myöskin taikureiden Abracadabra. Niin on, siinä on jotain niin hienoa ja, ja iso totuuden siemen, että, ei turhaan sanota, että ajattele positiivisesti, vaikka ne kuulostaa välillä lapsellisilta asioilta, mutta Sä luot sitä todellisuutta, missä sä olet ihan koko ajan. Jos sä olet myrtsi, murtunut, niin sä luot tasan tarkkaa sitä ympäristöä. Niin kauan, kunnes itse tekee sen päätöksen, että hei, hei ei tässä, tässä ole mitään järkeä. Tämä on se suurin taistelu, mitä me kaikki käydään. Se suurin osa meistä hävittää unelmansa koska ne häviää sen oman pään sisällä käytävän taistelun, missä me taistellaan. Me kaikki taistellaan omia epävarmuuksia ja, ja, epäilyjä vastaan. Ja me annetaan niiden välillä vaikuttaa meihin ihan liikaa. Ja ne on, ne on niin voimakkaita, että ne hyvin helposti ne huutaa sun sydämen äänen yli. Ja, ja silloin sä oot valmis, silloin sä et näe enää sillä samalla tavalla – ja sä rakennat muurit ympärillesi ja, ja sitten se johtaa siihen, että sä et loppujen lopuksi kehity enää millään tavalla. Eikä sulle ehkä välttämättä ole hupiakaan enää kehittyä, sä et halu kehittyä, koska niin hassua kuin se onkin, niin nämä muurit, vaikka ne estää kehityksen, niin ne on kuitenkin suojana. Ne on eräänlainen turva. <laughs> et siellä kamalimmassakin luolassa, pimeässä luolassa, niin sekin on jossain määrin turvallinen, koska ne seinät ja muurit, ne suojaa. Joo, siis ihan, ihan, ehdottomasti jaan, jaan täysin samat ajatukset. Ja o, olen, mä olen, myös puhunut niin kuin todella paljon tuosta mielen ilmentävästä voimasta ja sanojen voimasta, koska ne on sellaisia asioita, mitä mä oon saanut myös ihan, ihan, todella konkreettisesti kokea toteen omassa elämässä. Ja se on juuri niin kuin sanoit, että sä voit ajatella sen mitä kautta vaan, niin kuin henkisemmästä tai spirituaalisemmasta perspektiivistä tai sitten ihan niin kuin aivokemian puitteissa ja neurokemian puitteissa, mutta se, että ne tunteet, ne synnyttää tämän meidän todellisuuskokemuksen ja sanat myös. Ja, ja sen nimenomaan, että se miltä susta tuntuu, niin sitähän sä ilmennät täällä todellisuudessa. Ja mä luulen, että me kummatkin ollaan lähetty vähän sellaisille poluille, että me ollaan myös haastettu sitä omaa mukavuusaluetta aika paljon. Ja mä oon ainakin joutunut tosi monia uskomuksia ja ohjelmointeja purkamaan itsessäni. Ja se on ollut semmoinen suuri siunauskin, että on saanut nimenomaan muuttua ja muuttaa niitä omia uskomuksiaan ja Äh, välillä sitten, kun mä näistä asioista puhun, niin sitten ehkä myös osa ihmisistä voi kokea ne trikkeröiviksi ne teemat, niin sitten tulee paljon perusteluja, että miksi ei tai miksi asiat ei ole mahdollisia, joka myös, niin kuin sitähän se avasit tuossa, että se on semmoinen rakenne, joka on ollut tosi tärkeä pitämään meidät myös kasassa, mutta se on se rakenne, joka pitää sut siinä muuttumattomassa tilassa. Eli jos et sä näe sitä muutosta mahdollisena, niin se ei ihan vuoren varmasti silloin ole mahdollinen. Mutta se, että me lähdetään vaikka toteuttaa niitä omia unelmia, niin se tarvii sen tunneympäristön ja intention, mutta sitten se tarvii mun mielestä sen käytännön toteutuksen vielä. Mutta aina se polku, mitä me lähdetään käveleen, niin se aukeaa ihan vuoren varmasti, jos meillä on tahto kulkea johonkin tiettyyn suuntaan. On. se on vain alussa, se on aina pelottavaa. Kukaan ei oikein halua olla alasti. ja haavoittuvainen, mutta se on se, mikä siihen myöskin vaaditaan, että sun täytyy tehdä se päätös, että, että lähdetään tavoittelemaan jotakin, voisiko jopa sanoa niin kuin itseään suurempaan, koska sähän haluat aina kasvaa, ainakin mitä sä oot sillä hetkellä. Olisi aina kiva olla huomenna hieman parempi, hieman suurempi, hieman kyvykkäämpi kuin mitä on tällä hetkellä. Ja ne on, Sekin on, osittain varmaan niin kun johtuu se meidän empiminen tämän suhteen, siitä, että se on vähän niin sisäänrakennettu säilymismekanismi. Että turvallinen ympäristö on kautta aikojen suurimmaksi osaksi ollut aina se parempi vaihtoehto. Ja, ja mä uskon, että me niin kuin huomataan parhaimpia esimerkkejä, kuinka niin kuin syvällä tällainen on. että Jos mikäli joku osoittaa, että olet jossakin asiassa vaikka hieman hakoteilla, niin se ensi reaktio on aina se, että se tyrmätään ihan täysin, mennään ihan lukkoon ja, ja tota, ei olla niin kuin samantien valmiita katsomaan, että hei, onko tässä niin joku pointti, vaan se, se, mä uskon, että se on ihan kaikissa, niin me koetaan tämä että ih, äh, <kvai> come on, älä, älä tuu opettaa mua. Tai ainakin se vaatii paljon harjoittelua, että sitä ei tule ollenkaan. Mutta sekin on osa just sitä, että se hetkellinen Hetkellisesti se turvan tunne jostakin rakennetusta, niin se katoaa. Se, mikä on edesauttanut sitä, että me istutaan teknologisesti hienossa maailmassa, on ollut just se, että me ollaan pysytty hengissä ja, ja rakennettu maailmaa tietyllä tavalla. Kaikki tämä katoaa aina sillä hetkellä, kun jokin tulee osoittamaan, että hei, että sä olitkin tässä väärässä. Mut ne, on niin, ne on niin syvällä tuo noin, mutta just tämä tää itsensä kehittäminen, niin toi on se, mistä täytyy yrittää päästä eroon ainakin jossain määrin. Ei sitä ikinä, en, enkä mä usko, että siitä tarvii päästä kokonaan eroon, mutta on, täytyy tasapainottaa sitä, että mitä, mitä sä olet valmis muuttamaan ja kuinka sä olet valmis kuuntelemaan toisiaan. Se on tärkeä ja iso kokonaisuus. Joo, ja voidaan puhua tässä niin kuin yksilötasolla ja siirtyä sitten ehkä, koska tuossa oli aika hieno aasinsilta myös niin kuin seuraavaan teemaan, mitä tuossa voitaisiin käydä läpi, mutta niin mä, mä näen sillä tavalla, että kaikki kehitys tapahtuu epämukavuusalueella. Siinä niin kuin suomeksi sanottuna siinä ärsyttävässä, suorastaan niin kun vittumaisessa pisteessä, jossa sä et osaa asioita, niin se on se, minne pitäisi aina niin mennä, jos haluaa kehittyä eteenpäin ihmisenä. Ja kyllä mäkin olen niin kun, aika onnistuneesti... Sitä mallia toisintanut elämässäni, että kun mä saavutan jonkun asian, niin se on sitten silleen, että okei, siistiä, tämä tuli tehtyä ja jollakin tavalla eteenpäin, mutta kyllä sen huomaa, että mitä enemmän noita vuosia tulee, niin kyllä ne turvarakenteet, niin ne on ai, että kuukausipalkat ja kaikki muut, niin ne on kivoja juttuja, mutta sitten kun niitä pystyy hajottamaan palasiksi, niin se avaa uusia polkuja. Et kyllä mä liputan semmoisen pelottomuuden puolesta, että silloin kun me uskalletaan tehdä niitä pelottomia valintoja ja haastaa itseämme, niin se avaa uusia polkuja. Et elämän kuuluu mun mielestä olla semmoista muutosta. Niin Se pitäisi mm. niin kuin ottaa vähän niin kuin suurella siunauksellakin se muutos vastaan, koska se mahdollistaa uusien asioiden syntymistä. Kyllä. Joo, ja pelkohan on... Pelkohan on periaatteessa vain mielikuvitusta, Et se, on, se on meille ä, aivot omaavana ja sellaiset aivot, aivot, jotka pystyy projisoimaan tulevia tapahtumia, niin se on ikään kuin suuri rasitetään näin pelko. Et me, me vaan rakennetaan jostakin tietystä asiasta itsellemme mielikuva, joka on tulevaisuudessa ja se on paha asia ja sitten tämä synnyttää sen pelon. Tämä ei tarkoita sitä, etteikö olisi olemassa sellaista kuin vaikka vaara. Vaara on ihan todellinen asia. Mutta tuota, pelko ei käytännössä hyödytä yhtään mitään. Se vaara tulee aina olemaan samanlainen, ihan sama pelkäät se sitä tai et. Mutta on tietysti välillä pelko herättää. Se on tunne, mikä täytyy kokea, jotta mahdollisesti avaat silmies. jonkun asian suhteen. Mutta sitten täytyy myöskin osaa luopua siitä pelosta. Muuten mutta me istutaan vain ja ainoastaan aina samassa paikassa. Kyllä, kyllä ehdottomasti. Mähän tota, tosissaan tykkään paljon lueskella ja mulla on tällä hetkellä ollut luvun alla tuommoinen Kevin Billetin Varjoista valoon kirja, joka tuota, yhdistää tällaista tunnetyöskentelyä, jossa yhdistyy NLP ja tämmöinen Journey matkamenetelmä, niin se on niinku uskomattoman mielenkiintoinen, kun Billet esittää siinä, että Ainoat pelot, joiden kanssa me synnytään tänne maailmaan, on sellaisia, mitkä on epigenetiikkakin osoittanut, että me, me pelätään putoamista ja kovia ääniä. Et ne on niin kuin vauvalla luonnostaan, mutta oikeastaan kaikki muut pelot, mitä sä adaptoit, niin on nimenomaan mielen luomia ja, ja käsitteiden luomia, että meille syntyy niin kuin reaktiomalleja asioihin. Ja sitten jos me ruvetaan pelkäämään jotain niin epäkonkreettista, vaikka kun tyhjän päälle hyppäämistä tai sen mukanaan tuomaa taloudellista ahdistusta tai jotain muuta, niin ne muuttuu niin kompleksisiksi ne rakenteet, että et, niin ne, nehän on ihan täysin tunnistamattomia, mutta ne voi olla suuria mörköjä ihmisille. Ja, ja sitten Billet nimenomaan avaa tuossa kirjassaan sellaisia mekaniikkoja purkaa näitä, näitä ajattelumalleja ja se, mikä tavallaan liittyy tuohon intuitiivisuuteen, niin hän esittää myös äärettömän mielenkiintoisen teorian, että kaikki päätökset, mitä me viime kädessä tehdään, perustuu tunteeseen. Ja siinä oli itse asiassa tutkimus, johon hän viittaa. Mä nyt en muista sitä tässä ulkoa, mutta et, et ihan jok ikinen päätös, mikä me tehdään, niin se on täysin tunnepohjainen. Ja sen jälkeen me niin tietoisella mielellä perustellaan vaikka itsellemme heti siihen perään, että miksi oli fiksua ostaa tämä uusi MacBooki, mutta sillä hetkellä, kun sä kävelet siihen kassalle tai nappaat sen käteen, niin se perustuu ihan puhtaasti tunteeseen. Ja mä uskon, että itse asiassa tässä ollaan hyvin pitkälle niin oikealla jäljellä, että, että ne tunteet ohjaa me, meidän toimintoja, ja, ja että jokainen päätös me viime kädessä tehdään vähän fiilispohjalta. Joo, siis tuo on täysin linjassa sen kanssa, että ää, mä en muista, kuka näitä tutkimuksia oli julkaissut, mutta tuossa havaittiin meidän aivoista ihan täysin käsittämätön asia. Me en olla, periaatteessa oletamme, että maailma on materiaa. Me havainnomme materiaa ja sen kautta maailma saa tarkoituksen merkityksen. Mutta sitten huomattiinkin, että ei meidän aivot toimi yhtään sillä tavalla, vaan me havainnoimme, havainnoimme merkityksiä ja tarkoituksia, mistä me juonnamme ympäristöä, joka on meidän ympärillä. Et juuri tämä kaikki päätökset tulee tunteiden, ajamina on juuri sitä, että me näemme vain ja ainoastaan merkityksiä. Ja tämä on hassoa, kun sä puhuit näistä lapsista ja syntyneistä peloista, niin tämä oli esimerkiksi tutkittu juuri sillä tavalla, mä en muista, mikä se tutkimuksen nimi on, mutta siinä asetetaan lapsi tällaiselle läpinäkyvälle lasipöydälle, missä on sitten niin kuin näiden kahden pöydän väliin jää aukko. Ja kun se lapsi ryömi siinä pöydän päällä, niin hän havainnoi käytännössä tämän tiputuksen siinä, merkityksen siitä tiputusta. Eihän hän hän tiedä, mitä se on, mutta hän havainnoi, että okei, tässä on, niin kuin, tässä on merkitys jostakin, tarkoitus, merkitys tällaisesta tippumisesta, jonka jälkeen hän jättää menemättä sen yli, tietämättä ollenkaan, mikä tiputus sellaisenaan on. Ja, ja tota, tämä on ihan käsittämätön asia, ja se menee edelleenkin siihen Evrake Davraan, eli me luodaan maailmaa, kuten me sanomme, ajattelemme, tunnemme, ja, ja sitä pitäisi korostaa huomattavasti enemmän ihan joka päivä ihan jokaiselle. Joo, mä oon ihan ehdottomasti tässä niin kuin, niin kuin samoilla linjoilla, ja sit jos me ymmärrettäisiin toi niin kuin tunneympäristön to todellisuutta ilmentävä voima, niin mä, mä, siis itse asiassa tänä aamuna, mä laitoin sulle just tuomas ääniviestiä tuossa, kun olin aamukahvilla, niin mä tein tällaisen hienon havainnon, kun mulla on nykyään aikaa ajatella, koska mm. mä, mä, mä oon siirtynyt tällaisiin yrittäjäaikatauluihin, että mä voin istua villasukat jalassa parvekkeella toppatakki päällä ja katsella auringon nousua, niin se on välillä tosi kivaa. Niin sitten huomaa niin kun ajattelevansa jänniä asioita, että esimerkiksi kun me niin että me tiedetään nyt tämä asia, ja, me tunnetaan vaikka aivojen theta jolloin me päästään käsiksi meidän alitajuntaan, ja jolloin me voidaan uudelleen ohjelmoida myös sitä meidän alitajunta ja siellä olevia uskomuksia, ja se, että se theta on noin tunti vaikka ennen nukahtamista ja noin tunti heräämisen jälkeen. Se voi olla paljon pidempikin aika. Sitten mä rupesin että iltauutiset, että niin kuin, Juuri siinä, kun sä oot siirtymässä sinne, niin yhtäkkiä tuleekin tollanen oikein niinku pelkoryöppy sinne sun mieleen, jonka jälkeen sä siirryt nukkumaan. Niin, et, mm -hmm. On aika mielenkiintoista, kun näitä rupeaa katsomaan, että joko me ei ymmärretä yhtään mistään mitään, tai sitten välillä niinku, joku, joku on miettinyt asiat niinku vähän pidemmälle, että mikä on sellainen hyvä sauma saada sinne ihmiseen alitajuntaa vaikka uskomuksia ja käsityksiä syötettyä. Kyllä. Jo, mä en usko, että niinku TV-ohjelma on turhaan nimellä ohjelma. Et se, se on juuri sitä ohjelmointia osakseen. Joo, kyllä. Ja, ja nää ylipäätään tämä itsensä uudelleenohjelmoiminen, niin tämä on niin järjettömän laaja ja mielenkiintoinen käsite, että siitä voisi niinku, vois puhua vaikka kuinka paljon. Mutta kun... Nyt vähän sivuttiin noita niinku uskomusjärjestelmiä ja käsityksiä tuossa, niin mä nyt haluaisin hieman puhua siitä, mikä sulla tosiaan on ollut tuossa Myytinkertojat-kanavalla se oikein, niinku, se mistä sä oot lähtenyt liikkeelle on historia. Ja historiahan kanssa suhtautuminen siihen on hyvin dogmaattista, että asiat on, tai varsinkin akatemiat kokee, että asiat on tapahtuneet tietyllä tavalla. Ja sä oot uskaltanut niinku esittää tähän liittyen myös niinku eriäviä teorioita ja viitata vaikka Graham Hancockiin ja muihin tutkijoihin, jotka esittää hyvin niinku erilaisia näkemyksiä. Niin miten tässä niinku viimeisen viiden vuoden aikana, minkälainen käsitys sulle on syntynyt tästä, miten me tällä hetkellä toi historia havaitaan ja mikä siinä ehkä siinä historian tulkinnassa mättää? Joo, tässä on sellainen siemen, joka on asunut minussa niin kauan kuin, kun muistan. Mä olin sellainen oppilaskoulussa, joka muistaakseni seitsemännen luokan pidin jo Erik von Denikenistä pitkän, pitkän pitkän tota, esitelmän. Tota, sitten kun mä huomasin, että, että, koulun historian kirjoissa puhutaan paljon Egyptistä, mutta mut sitten siellä ei ollut oikeastaan siellä ei ollut mitään mainintaa esimerkiksi sumereista. Ja Sumeri oli mulle, mulla on aina Egypti ollut tosi, tosi niin sellainen lähellä sydäntä oleva, oleva aihe, mutta mut Sumeri on aina vienyt voiton niin kaikesta ja ehkä osittain sen takia, että se jäi niin mysteeriksi, että et mulle ei auennut ollenkaan koulukirjoista se, että mi, mi, mikä niin tämä mesopotamia oli. Puhuttiin kyllä, kyllä niin kahden virran maasta ja, ja tiedettiin, mitä Tigris ja Eufrat oli, mutta mut jotenkin se jäi hämyisesti tonne noin verhojen taakse, että mitä kaikkea se on. Ja sitten kun me puhutaan kuitenkin, jos nyt otetaan ihan esimerkki, että meillä on Sumerissa on sellainen korkeakulttuuri syntynyt, joka on antanut aivan käsittämättömät kontribuutiot ihmiselle. Se, se on niin se keksintöjen lista on, se on melkein loputon. Heillä on ollut ajanhallintaa, eli kalentereita. He, kehitti tällaisen seks seksagesimaalijärjestelmän kantaluvulla 60, mitä me edelleenkin käytetään, esimerkiksi geometriasta tai ajan laskemisessa. Heillä oli maanmuokkaukset, edistyneet kastelujärjestelmät. He jopa teki tällaisen opasmaisen opuksen maanviljelystä, eli dokumentoivat maanviljelyksen, että tämä tieto siitä opitusta ei hukkuisi yhtään mihinkään. Purjeveneitä, viemärijärjestelmiä, Ehkä yksi huikeampi on se, että he keksivät tällaisen eräänlaisen kantalukuihin perustuvan trigonometria, joka on, se on tietyiltä ominaisuuksiltaan vieläkin huomattavasti tarkempi kuin meidän käyttämä trigonometria, mikä perustuu siis astekulmiin. Heillä oli astronomiaa, logaritmien esiaste. Ja sitten kaiken tämän lisäksi, niin he ovat puhuneet, vanhinta meille tunnettua sekä doku, niin kuin tunnettua ja dokumentoitua kieltä, koska he keksivät myös tälle kielelle ja kirjoitustavan. Ja tästä ei puhuttu yhtään mitään koulussa. Ei, ei yhtään mitään. Se oli sen, joka herätti periaatteessa mut tutkimaan, että come on, että mitä se historia oikeasti on. Että jos täällä jää näin suuria asioita kertomatta, niin, niin mistä tämä kaikki koostuu? Ja Loppujen lopuksi niin historia, puhutaan aina sitä, että historia on voittajan kirjoittamaa. Joo, kyllä se on sitä, mutta ehkä suurin ongelma historiassa on se, että me ymmärretään ehkä historian kirjoitus vähän, vähän väärin. Me ymmärretään, että se on jonkinnäköinen koherentti asia, mutta se on oikeasti vain niin yksittäisiä tietopisteitä siellä täällä tapahtumista henkilöistä. Ja, ja se on niinku ihan täysin sillisalaattia, koska jokaisen näihin yksittäisen tapahtumaan niin on voinut vaikuttaa niin moni eri asia, että ne on muuntunut tässä näin ajan saatossa. Niin siellä on, siellä on niin, niin paljon mielenkiintoista asiaa, joka ei näe päivänvaloa syystä, että se on ehkä liian joskus jopa vaarallista. tai se ei edistä sitä, mitä halutaan tällä hetkellä maailmassa. Syitä on monia. Tai sitten se voi olla ihan hukkunutta tietoa. Sitäkin on paljon. Joo, siis se on kyllä niin kuin, mikä löytyykin sun kanavalta, se Sumeri-sarja, jossa taitaa Aleksander Jalo on siinä Sun kanssa muistaakseni, niin, niin, niin kyllä suosittelen, että jos sumeri on sellainen aihe, joka kiinnostaa, niin se kyllä kannattaa tsekata, koska se on mun mielestä niin kuin mittaviin suomen kielellä tehty perehdytys tuohon aiheeseen, että en, en ole suomenkielisiä muita videoita tai julkaisuja törmännyt, jotka käsittelisivät yhtä laajasti tota aihetta ja se on kyllä toi Sumeri on ollut myös itellä sen Egyptin ohella niin sellainen, joka on, kun se jotenkin nimenomaan, kun se kutkuttelee sitä älyä, mutta se kutkuttelee myös mielikuvitusta ja, ja, ylipäätään niin kun, sit kun mä katson tuota historian tulkintaa, jos vaikka ajatellaan jotain Sphinxi-ikää tai Köbekli-tepiä tai mitä vaan niin kun asioita, jotka haastaa sitä meidän niin kun, vallitsevaa historiakäsitystä, niin sitten ne jotenkin ohitetaan tai lakastaan maton alle, jos ne ei niin sovi siihen vallitsevaan narratiiviin sillä hetkellä. Ja ehkä tuossa Sumerissakin voi olla se, että en, mä, en mä tiedä, kun ei se nyt täysin unohtunutta tai pyyhkiytynyttä tietoakaan ole, mutta se sitten niin ohitetaan, että meillä oli tällainen korkeakulttuuri, joka on niin lukuisien eri jatkokulttuurien pohja. Mm. Niin siinä voi olla ehkä yksi suurimpi ongelma just sumerikulttuurissa on, on se, että vaikka me ymmärretään, että he oli äärimmäisen kyvykkäitä keksijöitä ja he pystyivät, pystyivät hallitsemaan ihan vaativiakin järjestelmiä, koska he olivat ensimmäinen kulttuuri, joka pyrki rakentamaan tällaista kaupunkivaltiota, mikä oli todella suuri, suuri tuota, tekele siihen aikaan, mutta se ongelma on siinä, että, että akatemian silmissä sumer, sumerilaisten epikoiden jättämä tällainen perimätieto ihmiskunnan alkuperästä, niin se on niin absurdi, että sitä on pakko pitää täysin keksittynä tarun, ja ehkä näin ollen on jotenkin parempi sitten olla hissukseen siitä asiasta, ja ehkä jättää sen niin kuin laaja käsittely pois opetusohjelmista. Kokonaan, koska ongelmaksi muodostuisi just, just, se, että mikäli me pidettäisiin sitä sumerilaisten perimätietoa, pidettäisiin täysin samassa arvossa kuin heidän keksintöjä, niin sitten me jouduttaisiin kertomaan ihmisen alkuperäistä ihan täysin eri tarinaa. Haluatko Tuomas avata vähän katsojille ja kuulijoille, että jos siellä on ihmisiä, jotka ei, ei ole sillä tavalla perehtynyt tähän aiheeseen, niin minkälainen tämä on tämä sumerilainen luomiskertomus niin sanotusti? No joo, Mesopotamiassa on sellainen neljä, 5 000 vuotta vanha luomiskertomus kuin Enuma Elish. Ja, ja tota, se kertoo siitä, kun tällainen, voisiko sanoa, jumalryhmittymä saapuu maan päälle. Heitä kutsutaan nimellä Anunna tai Anunaki, ja, joka tarkoittaa muuten kuninkaallista sukua tai jumalten siemeniä, Ja he jakautuvat kahteen osaan. Osa heistä asuu maan päällä ja osa heistä asuu taivaissa. Ja nämä, jotka asuvat maan päällä, niin he eivät ole ihan korkeinta jumalallista kastia, eli heidän tehtävänä on sitten työskennellä täällä maan päällä ö, louhien tuottaen raaka-aineita, kallisarvoisia mineraaleja ja sun muuta muille jumalille. Ja sitten he jossain vaiheessa tuittuuntuvat tähän näin ja alkaakin tällainen todella mielenkiintoinen faasi tässä näin kertomuksessa, mikä alkaa sanoin, nyt jos mä muistan oikein, emegirin kielellä eudu udu kestä bata udu, mikä tarkoittaa sitä, että nämä jumalat saapuvat maailmankaikkeuden takaa, eli toisin sanoen avaruudesta. Ja he luovat Edenin paratiisin, eli tämä samainen satu, satu, taru löytyy myöskin raamatusta. Eli todennäköisesti raamattu on muokannut vanhaa sumerilaista Edenin tarua ja tehden siitä paratiisikertomuksen, Tämä, mä hyppään nyt tässä vaan asiasta kolmanteen pakkasana, että mistä tämä juontuu. Juutalaiset olivat vankeudessa, olikohan noin 600 vuotta ennen ajanlaskun alkuun Babylonissa, missä he todennäköisesti sitten pääsivät käsiksi näihin vanhoihin perinteisiin ja muokkasivat sitten niitä omien näköiseksi ja pikkuhiljaa niistä muodostui sitten tämä raamatullinen tarina. Mutta joka tapauksessa tuolla Mesopotamiassa sinne perustetaan tällainen jumalten tukikohta, harsangniminen camp, missä sitten on puutarha, missä viljellään raaka-aineita jumalille. Ja sitten sinne luodaan villipedosta eli Adamuusta. Adamu on, on Emekirin kieltä ja tarkoittaa villipetoa. Siitä luodaan ö, työväkeä jumalille, mikä tarkoittaa sitä, että ihmiset valjastetaan Edenin paratiisissa työläisiksi. Ja se johtaa sitten siihen, siellä on paljon tapahtumia, mutta loppujen lopuksi niin näistä, näistä sumerilaisista jumalista Enki ja Enlil, jotka on, on ne pääjumalat, jotka ovat saapuneet maan päälle, niin, niin Enki opettaa ihmisille taidon pukeutua rakentaa työstää asioita. Eli tässä toistuu tämä raamatun ö, s, hyvän ja pahan tiedon puusta syöminen alkuperäisessä sumerilaisessa tarinassa, niin enki antaa ihmiselle työkalun, joka se, se, se kirjataan tuo, tuolla epiikassa nimellä nis, mikä tarkoittaa puuta tai työkalua. Raamatussa se on leimattu puuksi, eli me saamme niin kuin hyvä ja pahan tiedon puusta tiedon, joka sitten avaa raamatussa silmämme häpeälle ja sitten, sitten me huomataan, että me ollaan alasti ja joudutaan juoksemaan karkuun ja pukea päällemme, kun siinä alkuperäisessä tarinassa niin tämä nis on ollut työkalu, joka opettaa Avaa meille maailman, avaa meidän silmät, jotta me osaamme pukeutua, jotta me osaamme rakentaa yhteiskuntia sun muuta. Mutta tämä on niin monisäikeinen ja aivan jumalaton tämä tarina. Joka tapauksessa se kertoo siitä, että lyhykäisyydessään sumerlaiset jumalat saapuvat taivaasta, luovat ö, meistä orjatyövoimaa ja sitten me karkaamme sieltä paratiisista, koska toinen näistä pääjumalista niin, näyttää meille tien yhteiskuntien rakentamiseen. Okay. <laughs> Sellainen tarina. Kyllä, kyllä, eli, eli se, eikö se ole tämä Anunaki-käsite, mitä näistä käytetään, näistä Jumalolennoista. jotka, jo. joo, niin kyllähän se vähän silleen haastava on tämä sumerilainen luomiskertomus <tos> <tos> verrattuna meidän, me, meidän nykyiseen, nykyiseen käsitykseen, ja kyllähän tämä on niin kuin, tämä on tosi paljon niin kuin stimuloinut ajattelua ja tätä, että nimenomaan mikä se ihmisen alkuperä on ja onko meitä, mä oon siihenkin tähän aiheeseen perehtynyt niin paljon, että onko meitä jossain kohtaa niin kuin geeni tai millä tavalla ihminen on, niin nykymuotoinen ihminen on saanut alkunsa. Ja nämä on, niin kuin, nämä on niin kuin äärettömän mielenkiintoisia myös niin kuin evoluutiossa, tämmöiset aina hypyt ja kehitykset, mitä, mm -hmm. mitä tapahtuu. Niin, niin, toi on kyllä itsellä myös semmoinen, mikä... Niin kuin, aina niin kuin herättää valtavan määrän ajatuksia. Oletko kohdannut sitä tutkimusta, joka periaatteessa pyritään salaamaan sillä, että siitä ei puhuta, mutta meillä on havaittu, että meidän toiseksi suurin kromosomi on kahden kromosomin fuusio. Eli se, mikä Olen kuullut tästä. Joo, se mikä meidät erottaa apinasta, eli meillä on 23 paria siinä, missä apinalla 24, ja Todennäköisin syy siihen on just, että tämä toiseksi suurin kromosomi on kahden kromosomin fuusio. Ja se, mikä sitten tekee tosi ihmeellisen, siis tällaisia fuusioita tapahtuu luonnossakin, ei siinä, ei siinä mitään. Eli ne on sellaisia niin kuin telomeriketjuja, jotka sitten fuusioituu. Mutta tässä meidän telomerifuusiossa on se hassu asia, että että tota, yleensä näissä fuusiossa nähdään emäspareja, jotka on noin 6000-30 000 emäsparia pitkiä, niin tämä meidän fuusiokohta on tasan tarkkaa 798 emäsparia pitkä, mikä on huomattavasti lyhyempi kuin yksikään meidän luonnossa havaitsema emäsparifuusio. Ei se, ei se, tarkoita sitä, että niitä voisi tapahtua, me ei vaan olla löydetty vastaavanlaisia, mutta se herättää jälleen niin kuin sen kysymyksen, että ikään kuin tämä olisi suunniteltu tämä fuusio. Se on, se on niin kuin jotain, mitä ei luonnossa normaalisti tapahdu. Tämä on kyllä ihan äärettömän mielenkiintoinen asia, koska kiitos Tuomas, kun muistutit tästä, mä tuota, olen törmännyt tähän, mutta tämä nyt täytyy ottaa niin kun, meidän keskustelun pohjalta niin, ja ihan uuteen tutkailuun. Että, siis, no. joo, siis, tämä nimenomaan tämä Ancient Aliens, ää, mikä on siis se on saanut myös aika viihteellisiä piirteitä, mutta niin, ää, kyllä se on niin kun, tosi ajattelua stimuloiva. Miten se siinä sumerilaisessa? perinteessä on, Lähtikö nämä anunnakit koskaan veke täältä niin sanotusti vai jäikö he tänne niin kuin pyörimään meidän keskuuteemme? Miten se menee siinä heidän perimään tiedossaan? Siellä, siellä he lähtevät pois ja vannovat palaavansa. Eli tämä sama toistuu lähes tulkoon kaikissa uskonnoissa, että jumalat ovat kertoneet palaavansa vielä takaisin. Et, öö, joo, ja se tapahtuu. Hetkinen, se tapahtuu tota noin 3000 vuotta ennen ajanlaskun alku. Vitsi, nyt mä muistan niin huonosti, mutta täällä oli, Aleksilla oli joku mielenkiintoinen äh, yhdistymä niin kuin ajankohtana tähän näin heidän poistumiseen, ja mun mielestä se oli sama aikaa, kun Maija-kalenteri alkaa, ja sitten oliko se Intiassa, niin, niin tota aikakausi vaihtuu. Mä en ikävä kyllä muista nyt tasan tarkkaan tätä näin, miten se meni, mutta joka tapauksessa se, sekin nivoutuu sille, että samaan aikaan he poistuvat ja maailmalla tapahtuu suuria muutosia. Ikään kuin uusi aika alkaa siitä, kun he poistuvat ja sekin, sekin on niin kuin maailmanlaajuinen tapahtuma. Että se on, toi on aivan hämmentävän mielenkiintoinen niin kuin, tämä meidän muinaishistoria, esihistoria. Ja, ja, sinne kyllä hukkuu, hukkuu tunteja, eikä tunnittu ikinä riittämäänkään tässä näin yhden elämän aikana. <lopitettavilla> ei, ei todellakaan. Mä, mä luulen, että tämä on just sitä meidän viihdettä, millä niin kun <lopitettavilla> saa, saa illat kulumaan. Niin, <lopitettavilla> <lopitettavilla> ne, ne, on tällaisia teemoja, mikä parissa mä itse viihdyn ihan todella mielelläni. Ja, ja, ja sitten mä jotenkin ajattelen itse, kun on kouluttautunut tarinan kertojaksi, ja silloinhan mä en sitä filosofista puolta ajatellut siinä ollenkaan, mutta tarinathan on, ne on ollut suullista perinnettä, ja se, että me ollaan siirretty sitä perimätietoa eteenpäin, jotta se tieto ei hukkuisi, niin mä en, mun on vaikea kuvitella, että kaikkiin muinaisiin korkeakulttuureihin olisi jotenkin vahingossa syntynyt tämä käsite taivaan pojista, joka löytyy ihan raamatustakin. Ja, ja se on oikeastaan kaikissa korkeakulttuureissa, kaikissa uskonnoissa on jossain kohtaa tämä tarina muualta tulevista olennoista ihmisistä tai mitä, mitä sanaa käyttääkään, jotka liittyy tänne meidän keskuuteen ja niin muodostaa jonkinlaisen hybridin meidän kanssa. Ja niin kuin se raamatussa on, että taivaanpojat yhtyy maan tyttäriin ja se, siinä on sitten Kyllä. osa tätä. Et, niin tai vedenpaisumusmyytti, niin mä aina uskon, että ne, niillä on joku oikea alkuperä, josta ne kumpuaa. Joo. Joo, vedenpaisumuksessa pakko sanoa siitä, nopeasti, niin se on tosi mielenkiintoinen tapahtuma myöskin, koska jos me katsotaan vaikka raamattu ennen vedenpaisumusta ihmiset elää noin 90 kertaa pidempiä, heidän elinajat on noin 9-10 kertaa pidempiä kuin vedenpaisumuksen jälkeen. Tämä ihan sama toistuu itse asiassa Sumerin kuningaslistassa. Valtakaudet ennen vedenpaisumusta, niin ne on, puhutaan kymmenistä tuhansista vuosista. Sen jälkeen ne tipahtaa tipahtaa tota, ihan normaaliin ikään. Tämäkin on niinku yhtenevä tämä tarina, että mitä, mitä, mitä se vedenpaisumus on oikeasti, että mitä, mitä se on saanut täällä aikaiseksi. Ja sitten toi oli mielenkiintoinen just toi, kun sä sanoit, että ta, vanhat perinteet kertovat jostakin ulkopuolisesta voimasta, ja sä sanoit ihmisistä myöskin, niin mikäänhän ei poissulje sitä, että ja tämä, on, tämä on mun spekulatiivinen mielipide. Mikään ei poissulje sitä, etteikö meillä olisi täällä maapallolla voinut olla korkeakulttuureita, joista meillä ei ole mitään hajua, että ne on ollut olemassa. Ja nyt täytyy muistaa se, että kun puhutaan jostakin perimätiedosta, niin se voi olla, että se ei ole vain vaikka 5 000 tai 6000 vuotta vanhaa. Se voi olla sata tuhatta vuotta vanhaa, mikä tarkoittaa, että lähestulkoon kaikki, mitä tänne on rakennettu, niin ei sitä oikeastaan enää ole olemassa. Se on erosion kautta tuossa kadonnut ja moneen moneen otteeseen. Joku saattaa naurahtua, että 100 000 vuotta vanhaa perimätietoa, että come on, ei sellaista ole olemassakaan, meillä on tieteellisesti tutkittu, että vanhimmat sadut, tarut, niin ne on vähintään 80 000 vuotta vanhoja, löytyy Australiasta aboriginaaleilta, siellä on 15-16 kappaletta vanhoja, vanhoja taruja, jotka osuvat aikaan ennen, tai siis jääkauden aikaan, ja tiedetään tasan tarkkaan, että ne on tosiaan, koska he, heillä on omassa perimätiedossaan tieto sellaisista saarista, jotka tällä hetkellä on, on veden alla, mutta jotka on ollut noin 40-50 000 vuotta sitten näkyviä, ja, ja siellä puhutaan kuinka Nämä heimot ovat käyneet näillä saarilla ja jumalat ovat ajaneet heitä näille saarille ja niille ei yksinkertaisesti ole ollut mitään pääsyä. Et meillä on uskomattoman pitkä linja kertomuksia. Puhutaan sadoista ja sadoista sukupolvista, mitä nämä, nämä on tullut. Ja mä ajan tällä sitä takaa, just, että ehkä meidän ei tarvitse aina katsoa niin kuin ylös taivaalle, että sieltä olisi tullut jokin voima, joka olisi tullut kehittää meitä. Se saattaa olla, että se on ollut täällä näin, mutta. Me ollaan, jos me ollaan vaikka aikaisemminkin kehitetty se, se tota tekoäly ja sitten tekoäly on ottanut vallan ja sitten ollaan, ollaan lähetty taas huonoille poluille ja, ja nollauksen kautta takaisin kiviaikaan. Joo, siis, siis tässä on niin monta juttua taas, mihin voisi tarttua, mutta siis toi aboriginaalikulttuuri, kul niin se on ihan äärettömän mielenkiintoinen. Ja mua jotenkin siis sillä tavalla fasinoi aivan todella tämä ajatus, että tässäkin olisi semmoinen syklisyys, että me tehdään ne samat virheet kerta toisensa jälkeen, ne romahtaa ne korkeakulttuurit, ja tulee jonkinlainen nollaus, jonkinlainen great reset – Aina siellä. Ja, ja onhan tästä niin kuin viitteitäkin olemassa. Akatemia ei ehkä ole ihan hirvittävän innostunut niin kuin näistä ajatuksista, jotka haastaa sitä heidän käsitystään, mutta onhan meillä tosi paljon aukkoja historiassa, että eihän meillä ole mitään tietoa. On meillä hyviä veikkauksia esimerkiksi siitä, että miten pyramiidit on rakennettu, mutta se ihan peruskysymys, että mitä ne on, niin, niin tämä kysymys, että et onko ne nyt hautakammioita ja miksi se akustiikka on esimerkiksi tietynlainen niissä. Mua nämä häiritsee. Nämä ei tunnu niinku monia tutkijoita häiritsevän nämä asiat, mutta mulla on jotenkin se ajatus tai semmoinen tuntuma, että kun tämäkin, mitä me ollaan tässä reilu tunti juteltu, että kun ihmiset toistaa vähän niin kuin ne samat virheet kerta toisensa jälkeen, niin mm. mun mielestä se ei ole ollenkaan kaukaa haettu ajatus, että näitä syklejä on ollut aika lukuisia ja, ja se, että me ollaan mahdollisesti paljon vanhempia kuin mitä meidän nykyhistoria käsittää, että en, en pidä suinkaan kaukaa haettuna sitä, että täällä olisi ollut korkeakulttuureja, jotka olisi... Vaikuttaneet lukuisia lukuisia kertoja. Joo, ja se, sekin on ihan, mä tykkään aina viitata tieteeseen. Uh, tutkimus löytyy otsikolla Silurian Hypothesis, Silurianin hypoteesi, mikä on puhtaasti kertoo siitä, että jos Maapallolla on ollut korkeakulttuuri, teknologisesti kehittynyt, niin puoli miljoonaa vuotta, niin ei me, ei me löydetä siitä yhtään mitään enää. Et, jos me mietitään, että tuossa jääkausia välissä, ne on sellaisia myllerryksiä suurimmaksi osaksi, että se on, kaikki katoaa etenkin pohjoiselta hemisfääriltä suhteellisen pitkälti. Ja, ja tota, tämä periaatteessa, vaikka akatemia hyvin vahvasti kiistää sen, että, tai siis täysin kiistää sen, että täällä olisi ollut jotain aikaisempaa kehittynyttä kulttuuria jolla jonkinnäköisellä korkealla teknologisella osaamisella. Se on heille ihan täysin käsittämätön ajatus. Mä en taas itse pysty niin sanomaan, etteikö sitä olisi ollut, kun me tiedetään ja tunnetaan, kuinka nopeasti asioita katoaa. Et, ja, ja sit meillä on niin paljon tällaisia suuria nollaajia, ei pelkästään sen takia, että, että me itse mokattaisi jotakin, vaan meillä on luontoäiti, se nollaa nätisti tässä noin, ja luontoäitiä nollaa Aurinko tietyllä syklisyydellä ja, ja sitten on muitakin vaikuttajia ulkoavaruudesta. Meillä on ollut tässä suhteellisen tyyntänyt tässä meidän kehityksen aikana, kun ei oo, ollut mitään isoja meteoriitteja tai asteroideja, jotka olisi kolahdellut. Et se, se on ehkä sitä korkean turvallisen seinän rakentamista juuri se, että sanotaan, että ei kaikki kehittyy hitaasti ja eteenpäin, ei ole mitään katastrofeja. Ei, ei, katsota, ei katsota verhon taakse, ei siellä ole mitään pelottavaa kuitenkaan. Miten tuota, tuohon pitää ehdottomasti mennä tuohon, tuohon tuota aurinkoon ja ylipäätään noihin meteoreihin. Sähän tuota, jollain videolla sanoit, että on itse asiassa ihmeellistä, että meillä on ollut näin pitkään rauhallista, että ka kaiken todennäköisyyden valossa niin tässä voisi olla jotain tuloillaan niin kuin jopa ihan lähivuosina. Ja jos ajattelee vaikka tätä meidän telekommunikaatiota ja näitä ihania pikkulaitteita, mitä meillä on, niin nämä on aika, aika riippuvaisia esimerkiksi siitä, että toi sähköverkko toimii tietyllä tavalla, niin miten sitten jos maan sähkömagneettinen kenttä muuttuisi jollakin tavalla, niin se on semmoinen suora pudotus, olisi niin kuin leirinuotion äärelle siinä kohtaa. Se on, se on ennenkin se on pudottanut. Muun muassa Neandertal-ihmiset katosivat eräänä tällaisena ajankohtana, kun, kun oli, maan magneettikenttä oli hyvin heikkona ja suuria aurinkopurkauksia tapahtui. Niin, niin tota, todennäköisin syy siihen, että minkä takia he katosivat, on juuri se, että tapahtui jotain katastrofaalista. Mutta joo, me, me eletään tosi mielenkiintoisia aikoja, koska meillä on nyt edelliset sanotaan 40-50 vuotta ollut mahdollisuus havainnoida omaa tähteämme ja meillä on muodostunut tietty käsitys sen, sen, toiminnasta. Sen lisäksi me ollaan kehitetty keinoja, millä mitata vaikka menneitä aurinkopurkauksia ihan ja sedimenteistä ja, ja sen lisäksi me ymmärretään meidän magneettikenttäämme tällä hetkellä niin kuin jossain määrin, ainakin mitattavasti. Ja, ja ollaan tultu siihen tulokseen, että meillä on tosissaan ollut todella rauhallista tässä edellinen 150 vuotta. Aurinko pitäisi noin 100-120 vuoden välein niin rysäyttää suhteellisen suuren purkauksen meidän suuntaamme. Se on siis ihan vain laskennallisesti todettu – se tarkoittaa, ei, ei, se siis tarkoita mitään tiettyä tasasta sykliä, mutta noin keskimäärin. Ja tota, nyt on edellisestä mennyt hetkinen 180 vuotta. Että tässä ollaan hieman niin kuin yliajalla siihen keskiarvoon nähden. Ja tällä hetkellä se ikävä kyllä tarkoittaa sitä, että jos vähän isompi purkaus tulee, niin se saattaa olla, että meillä on infrastruktuuri uudelleen rakennuksessa pahimmassa tapauksessa muutamia vuosia. Ja jos me nyt mietitään ihan arkipäivää, se, että sä oot vaikka päivän ilman sähköä, niin mieti se muutamalle vuodelle, niin se on jotain aivan niin kuin sellaista, mitä ei kukaan edes käsitä, mitä se tarkoittaa. Mä näkisin tilanteen hyvinkin niin kuin vakavaksi, että jos meillä vaikka nyt tässä näin keskustelun aikana tapahtuisi niin suuri aurinkopurkaus, että kaikki menee alas mitä me sitten tehdään? Täytyy olla jonkinnäköinen suunnitelma, koska jos meillä ei ole löpöä auton tankissa, me ei päästä edes ajamaan mihinkään, koska mitkään maksuvälineet ei toimi yhtään missään. Jos meillä ei ole ruokaa jääkaapissa, no jääkaappi ensinnäkään ei toimi pitkän aikaa, asiat pysyy kylmänä, vaan X määrän tunteja. Me ei saada mistään ruokaa. Se on ihan täys anarkia kaupungeissa, kun tällainen iso tapahtuma tapahtuu ja jengi ymmärtää sen, että okei, okay, Tämä saattaa kestää pitkän aikaa. Et mä oon useasti puhunut, vaikka tämä kuulostaa vähän sellaiselta, sellaiselta niin kuin doom and gloom-kauheuksia tapahtuu, mutta se on niin, kun me tiedetään, että se tulee tapahtuu, jossain vaiheessa. Niin tehkää pelisuunnitelma. Tää voi olla tosi simppeli. Teillä on paikka, mihin te ajatte. Mielellään pois kaupungista. Kaupunki on huono jäädä. Johonkin maaseudulle, vaikka vanhemmille tai johonkin johonkin isoon paikkaan, missä on puulämmitys, ja, ja sopikaa se niin kuin ystävien ja perheen kesken, että tämä on se paikka, missä te näette, koska sitten ette enää soittele keskenään, että hei, lähdetäänkö nyt aileen sinne. Et, et se, se pitäisi olla jokaisella takaraivossa, vaikka se kuulostaa, että tämä ei ei, ei tota tarvi, mutta se voi olla, että me tarvitaan sellainen huomenna. Joo, kyllä mä oon ihan ehdottomasti sitä mieltä, että kannattaa olla semmoinen plan B, olemassa, että vaikka siihen nyt ei mitenkään niin, niin mielettömänä panostaisi, niin kuitenkin, ja en mä tiedä, ehkä myös nämä kuluneet vuodet tässä ja tämä maailman aika on ollut sellainen, että se on saanut oikeasti ihmisiä pohtimaan tollaisia asioita, että miten paljon mä vaikka haluan olla tässä yhteiskunnan suoraan sanottuna osallisena, että et tosi monethan on vaikka halunnut Muuttaa vähän kaupunkien ulkopuolelle ja keskittyä siihen omaan elämään, varsinkin kun nyt tämä etätyömaailma mahdollistaa sen, että sä voit oikeastaan olla ihan missä vaan. Kyllä. Mutta äh, mä luulen myös tuo, että miksi tästä asiasta ei puhuta enempää, ja tämä on nyt vaan mun niin kuin, spekulaatiota, niin hän on hyvin pelkoorientoituneita ja se, että me tuotaisiin tietoa, että tämmöinen on edes teoriassa mahdollista, niin se olisi omiaan ajamaan ihmiset jo siihen vessapaperipaniikkiin. Niin <laughs> <Että, Joo. laughs> niin, niin jotenkin tämä on joukkojen hallintaa, että mun mielestä se on hienoa. Mulla jotenkin, mä muistan, kun mä olin nuori poika, kun olikohan se Deep Impact, se ensimmäinen meteorielokuva joka silloin tuli, tuli Deep Impact ja sitten Armageddon. Ja Armageddon oli selvästi viihteellisempi, mutta se mm. Deep Impact oli silleen, että siinä oli niin kuin, mun mielestä siinä oli ihan niin kuin, Käytetty aika paljon tieteilijöitä, että miten tämä asia tapahtuisi. Ja myös silleen ihan tota hallinnollista puolta, että miten meneteltäisiin, niin nehän tietää siinä vuosikausia etukäteen, että se meteori tulee osumaan, mutta ne ei kerro kellekään. Koska mm. siinä on se ajatus, että siis se, se synnyttäisi kaauksen yhteiskunnassa. Että on parempi, että ne ei tiedä. Että ne elää vaan normaalia elämäänsä ja sitten siinä on se pieni joukko, joka valmistautuu siihen, niin ei sekään Kyllä. mun mielestä ole kauhean kaukaa haettu ajatus, että vaikka olisi tieto, että tällaista voi tapahtua, niin siitä ei iltauutisissa välttämättä huudella. Joo, ei ja siis mä olen osittain myöskin sillä kannalla, että se on ehkä järkevää tehdä sillä tavalla, että ei me haluta seitsemän miljardia tai kuinka paljon meitä nykyään on, kahdeksan kohta vissiin, niin, rynnivän paniikissa ympäriinsä. Vaikka tieto kuuluu kaikille, niin mm, no, se on vähän häilyvä niin se käsite, että milloin se on järkevää jakaa ja milloin ei. Mutta si, mut si, sinänsä niin kuin, se on vähän kaksiteräinen miekka. Sit kyllä uutisissa huudetaan jos ja vaikka mitä muuta pelkopornoa. <laughs> Mutta mut ehkä se täyty, täytyy sitten lukea tälle, että ne ei ole ihan niin todellisia, kun niistä puhutaan. Mahdollisesti. Niin, annetaan jotain mielikuvituksellista pelättävää. Niin. Mutta ei, ei, ei mennä semmoiseen liian konkreettiseen. Mutta miten sä sanoit, että niin kun tosiaan 180 vuotta on nyt ollut rauhallista, niin kaiken logikan mukaan, niin aurinkohan on myös syklinen. Eli mitä sä itse veikkaat? Varmaankin, no mä, mä heitän nyt hatusta, mutta parikymmentä vuotta, niin tulisi 200 vuotta täyteen, niin kyllä se munkin logiikalla rupeaa kuulostaa sille, että jotain tapahtuu ja et miten paljon se sotkee tätä meidän yhteiskuntaa. Uskot sä, että me voidaan päästä säikähdyksellä tosta vai miten sä itse näet, jos sä katsot niin kuin historian valossa tuota asiaa? No joo, historia on ehkä siinä mielessä vaikea peilata, että meillä ei ole näin sähköstä riippuvaista yhteiskunta on ollut rakennettu missään vaiheessa. Edellinen suur purkaus tapahtui 1859, Carrington Event, joka silloin oli hyvin hyvin voimakas ja se kyllä sotki jo sen hetkistä tällaista tele, telegraph-verkostoa ihan täysin, että siellä johdot suli ja, ja tota, viestimet hakkas kolme vuorokautta ilman, ilman tota morsettajia, eli se energia oli äärimmäisen suurta jo silloin. Jos tämän tyyppinen tapahtuisi nyt, niin se on, se on todella suuri asia meille. Me ei oikein pystytä tietää sitä, että missä alueella se esimerkiksi vaikuttaisi. Eli aina kun tänne tulee purkaus, niin se, että miten se energia induktoituu maankuoreen, niin se on jo sattumanvarasta. Tai ainakaan me ei tiedetä, että miten se tapahtuu. Välillä se saattaa osua Kanadaan tuossa 1900-luvulla 1990-luvulla muistaakseni, ja sitten oli Malmössä, oli Ruotsissa, oli 2000-luvun alkupuolella, että et se on hyvin sattuma sattumavarasta, että mihin nämä suuret aurinkomyrskyt vaikuttaa. Mutta sitten taas, jos se on tarpeeksi suuri, niin sitten me ollaan, me saattaa olla paljon enemmänkin ongelmia kuin pelkästään vaan, vaan tämä tota sähkön verkon ää, lamaantuminen. Et nythän me voidaan rakentaa tietysti parempia verkostoja myöskin. Ja me itse asiassa Suomessa taitaa olla yksi maailman parhaimpia tällä hetkellä. Se on tuolla 50-60-luvulla kehitetty ihan vain ja ainoastaan pelkästään aurinkopurkauksia varten. Et me ollaan niinku jossain määrin turvassa, mutta sit mä, en oo oikein niinku, mä en tiedä sitä, että miten maailmalla noin ylipäätänsä minkälaisessa tilanteessa ollaan. Et ehkä meillä on siihenkin teknologinen jonkinnäköinen työkalu, mutta mutta vahingoitta emme kuitenkaan säily. Et, et, siitä on joskus tehty arvioita, ja suhteellisen tuoreitakin arvioita, et, pahimmassa tapauksessa niin puhutaan muutamasta vuodesta, kun joudutaan uusimaan teollisuutta, ja se on tosi, tosi pitkä aika. Mutta sitten, jos katsotaan, niin kun maalataan tällaisia kauhuskenaarioita tässä näin, niin meillähän on tällä hetkellä meneillään tällainen meidän magneettisen kentän ekskursio, mikä on sellainen tapahtuma, missä navat vaeltaa, pohjois, magneettinen pohjoisnapa ja magneettinen etelänapa, niin ne vaeltaa pois paikoiltaan, sitä kutsutaan ekskursioksi. Ja ne hakeutuu kohti päivän tasaajaa ja jossakin vaiheessa, kun ne on tietyssä astekulmassa, tietyssä positiossa, niin sitten ne singahtaa takaisin. Ne ei aina välttämättä hakeudu niille paikoille takaisin. Välillä ne voi jäädä niinku päivän tasa-ajalle pyörimään kunnes sitten tapahtuu uusi ekskursio. Mut näissä on havaittu vaan, että nämä ekskursiot, niin ne tapahtuu aika tasan tarkkaa 12 000 vuoden välein. Ja tämä sitten jotenkin ö, todennäköisesti syntyy myöskin auringon toiminnasta, Meillä on ongelma se, kun me ei ihan tiedetä sitä, että mistä meidän magneettikenttä, miksi se, miksi se ylipäätänsä se on olemassa. Et meillä on oletuksia siitä, että se johtuu meidän rautaytimestä ja, ja, sitten meidän pyörimisliikkeestä saattaa olla. Mutta kuinka paljon siihen vaikuttaa esimerkiksi aurinko? Se on täysin niin kuin meille tuntematon asia. Ja just nimenomaan siihen meidän voimakkuuteen, että miksi, jos meillä on pyörimisnopeus ja maapallokin pysyy suhteellisen vakiona, sen koostumus vakiona, niin miksi meidän magneettikenttä välillä, miksi se häipyy ihan kokonaan? Miksi se voimistuu välillä? Että siihen, siihen täytyy olla ulkopuolisia vaikuttajia. Ja aurinko on varmaan yksi niistä varteen otettavimmista, että silloin jo, jotakin tekemistä tämän kanssa. Ja pelottavan tästä tekee just se, että auringolla on myöskin tunnettu 12 000 vuoden syklisyys. Et silloin siellä on niin suuria purkauksia tapahtuu. Et niillä on jonkinnäköinen mahdollinen niin yhteys. Ja sitten jos me mennään, mennään itse asiassa 12 000 vuotta taaksepäin suurin piirtein, niin silloin meillä on ollut tapahtuma, jolloin megafauna on kuollut kokonaan pois täältä. Et on niin sanottu Gothenburg-ekskursio, noin 12 000 vuotta sitten, jolloin jääkausi päättyy täysin dramaattisiin tapahtumiin. Merivesi nousee yhtäkkiä 20 metriä ja jatkaa nousua sen jälkeen. Megafauna tuhoutuu ja saattaa olla, että sen hetkisiä ihmissivilisaatioita tuhoutuu myöskin siinä samalla. Ne on isoja tapahtumia. Kuten sanoin, 12 000 vuotta siitä taaksepäin, niin sieltä löydetään samanlainen ekskursio. Ja me ollaan itse asiassa päästy aina tuonne 72 000 vuoteen taaksepäin, niin siellä, siellä on yksi, yksi niin kuin suurimmista ekskursioista, Toban ekskursio, joka oli niin voimakas, että se on meille ihmiskuntana, ihmislainas on niin sanottu geneettinen pullonkaula. Koko maapallon ihmismäärä tipahti noin kahteen ja tuhanteen ihmiseen tuon Toban ekskursion aikana. Mikä on, niin kuin me ollaan oltu hilkulla sillä hetkellä ja sitten sieltä taas noustiin. Se on kyllä äärettömän mielenkiintoinen aihe. Ja mä en tiedä, onko sä, miten, ajottuks toi sitten noiden korkeakulttuurien kanssa millä tavalla? Että onko siellä niin kuin osoitettavissa esimerkiksi, että se on, se on vaikuttanut vaikka jonkun kulttuurin katoamiseen tai häviämiseen suoraan? Noi, noi ekskursiot. Ja se, mistä mun piti sulta kysyä, että kun olet tähän asiaan perehtynyt, niin mikä se on se ekskursion nopeus? Koska meillähän on oletus ollut, että se tapahtuu se magneettisten napojen siirtyminen suhteellisen hitaasti. Mutta mä törmäsin tässä johonkin dokumenttiin tai tutkimukseen. Mä nyt en muista kuollaksenikaan, mutta jos oli tällainen hypoteesi, että se voi tapahtua aika niin kuin rivakastikin niin sanotusti. Että ne voi lähteä liikkeelle, että kun se oletus oli jotenkin, että se on semmoinen hidas siirtymisprosessi, niin tässä hypoteesissa puhuttiin oikeasti niin kuin muutamista tunneista, jolloin ne vaihtaisi paikkaa, jolloin se olisi ihan totaalinen kaos kaikella tavalla. Joo, tota, meillä on ihan käytännön esimerkki tällä hetkellä. eli jos me aloitetaan vaikka siitä Carrington-eventistä 1859, niin meillä on tilastoja siitä, että missä meidän pohjoinen magneettinen napa on ollut sillä hetkellä. Se on ollut tuolla Kanadassa. Se on liikkunut Kanadassa eteläsuuntaisesti kohti Pohjois-Amerikkaa. Kyseisenä vuonna, kun Carrington Event tapahtuu, niin pohjoisnavan liike, magneettisen pohjoisnavan liike muuttuu 180 astetta. Se kääntyy toiseen suuntaan jonka jälkeen se liike on kiihtynyt vuodesta vuoteen. En salkkuu se liikku muutamia kilometrejä vuodessa. Tällä hetkellä se laukkaa yli 100 kilometriä vuodessa. Eli silloin on niin aika, aika tota, vauhti päällä jo. Ja samaan aikaan tästä ajankohdasta eteenpäin, niin magneettikentän voimakkuus on heikentynyt noin 25 prosenttia, mikä on todella paljon. Ja sekin koko ajan vaan voimistuu tämä heikkeneminen. Eli sitten Kuinka nopea se lopullinen liike on, sitä on lähestulkoon mahdotonta sanoa, mutta meillä on ollut ehkä vähän tällainen pumpulissa rakennettu käsitys siitä, että kuinka nopeasti tällainen tapahtuu. Koko joskus jopa niin kuin kymmenistä sadosta tuhansista vuosista, milloin tapahtuu tämä, tämä liike. Ja sitten pikkuhiljaa tuli tutkimuksia, jotka osoittivat, että hei, että tämä saattaa niin kuin tapahtua ihmiselämän aikana. Ja sitten ne huikeimmat on just siitä, että ei tässä mene muutama vuosi, saatikka muutama päivä. Ja nyt ongelmaksi muodostuu nimenomaan just se, että mitä tapahtuu magneettikentän vahvuudelle siinä aikana, koska todennäköisesti se heikkeneminen mahdollistaa myöskin sen nopeamman liikkeen, mikä tarkoittaa, että mitä heikompi magneettikenttä sen nopeammin ne liikkuu. Se altistaa meidät kosmiselle säteilylle, auringon enemmän. Ja sitten suurin ongelma on just se, että jos meillä vaikka tipahtaa viiteen prosenttiin nykyisestä tuo magneettikenttä, niin se on niin heikko jo, että suurempi aurinkopurkaus, se sivaltaa, saattaa sivaltaa happea ulos meidän ilmakehästä. Eli se on niinku ihan fyysinenkin tapahtuma jo siinä vaiheessa, että se hiukkas aallon törmäyssä aikaiseksi sen, että happea katoaa pois planeetalta. Nämä on hirveitä kauhukuvia maalata, mutta joka tapauksessa. Vaikkei meillä nyt meidän historiamme aikana tällaisia ole tapahtunut, niin ne on edelleenkin sellaisia ehkä ihan oikeita uhkakuvia, mitä meidän täytyy tässä punnita. Et sen takia niistä täytyy myöskin puhua avoimesti. Ja, ja niin kuin tässä nyt ollaan sanottu, että meillä on ollut suhteellisen tyyntä. Ja tyyntä on aina myrskyn edellä. Ja, ja tota, meillä on tällä hetkellä meneillään suhteellisen aktiivinen aurinko pilkkusykli ei olla vielä ihan maksimissa, että tässä muutama vuosi menee siihen, että aurinko saavuttaa maksiminsa. Ja, ja ken tietää, mitä tapahtuu, mutta aurinkoa kannattaa kyllä seurata. Sitä kannattaa kunnioittaa, koska se on joka tapauksessa, niin kuin se on kaikin puolin se, joka luo meille täällä fyysiset mahdollisuudet, sekä sitten mahdollisesti myöskin se vaikuttaa huomattavasti enemmän meidän psyykkeeseen kuin mitä me tällä hetkellä oletamme. Joo, kyllä ihan, ihan ehdottomasti. Mä haluaisin tostakin uh, jutella sun kanssa ihan ylipäätään tosta teemasta vielä, mutta niin uh, mä ainakin toivon, että katsojat ja kuulijat, sille voi ihan rauhallisin mielin kuunnella tätä, koska ainakaan mussa tämä ei niin kuin aiheuta mitään sellaista paniikkia, koska mun mielestä luonnon kanssa yhteydessä eläminen, niin se on tätä. Ja, ja ihmiskunta on elänyt tämän asian kanssa aina. Et, et mun mielestä se on niin kun huolestuttavampaa, jos me niin kun unohdetaan tai suljetaan kokonaan ulkopuolelle tällaisen mahdollisuuden olemassaolo. Et, kyllähän ihmislaji on jäänyt aina henkiin, mutta se on siinä, että. Jos me kovin vieraannutaan siitä meidän todellisuudesta, mistä me itse asiassa lähdettiin liikkeelle, onpa, onpa siisti matka, mikä on käyty tässä. Niin, niin, niin se, se, että niin, sitten me ollaan ongelmissa, jos me ei enää käsitetä sitä omaa paikkaamme tässä niin kuin maailmassa ja niitä keinoja, mitä me oikeasti tarvitaan sitten selviytyäksemme viime kädessä. Joo, meillä on vähän taipumus siihen, että luomakunnan kuninkaana täällä, niin, niin tota me vähät välitetään asioista. Ja, ja tota, se johtaa myöskin siihen, että me ollaan vieraannuttu ehkä siitä alkuperäisestä roolista. Vaikka luonto on mukava, niin luontoäiti, hän on, hän on tota, suhteellisen ankara. Ja, ja tota, jos me lähdetään taistelemaan luontoa vastaan, niin me hävitään aina. se kannattaa muistaa juuri se, että arvostus sitä kohtaa, mitä se tarjoaa, mutta pitää myöskin muistaa se, että me ollaan hyvin heikkoja sitten loppujen lopuksi, kun ja jos jotakin tapahtuu. Mut sä kiteytit äärimmäisen hyvin sen, että ei tätä pelokkaasti näitä puheita tässä pidä ottaa. Nämä on sellaisia asioita, jotka tulee tapahtumaan pitkässä juoksussa, kyllä. Mutta sitten taas, me ollaan aina selvitty sillä pienellä pelkoskenaariolla, jos me mietitään Todella pitkässä juoksussa, niin äiti maa, Gaia, niin hän on kyllä hankkiutunut eroon 99,9 prosentista kaikista elävistä lajeista, mitä maa päällä on kantanut. Et jossakin vaiheessa toden, todennäköisesti mekin tullaan kuulumaan siihen ryhmittymään, mutta mut toivottavasti ihan vielä. Toivotaan, toivotaan, että ei. Ja, ja niin kun, kun lähdettiin tuolle filosofisella puolella liikkeelle, niin ehkä, ehkä palataan sellaiseen tiettyyn filosofisuuteen myös. Mä, mä aina tykkään kovasti ystäväni Sami Nuoraa kuunnella, niin kun Sami tuo aina sen viisauden käsitteen asioihin, ja Samihan on ollut jäävuoriseminaarissakin luennoitsijana, niin niin mä, mä niin kuin rakastan sitä niin kuin yksinkertaisuutta siinä ajatuksessa, että onko viisasta tehdä asioita, että nimenomaan kun meillä on se käsitys, että me ollaan luomakunnan kuninkaita ja, ja jumalasta seuraavia, niin se, että onko vaikka viisasta lähteä muuntelemaan ihmisen geenejä tai panna ne tuottamaan jotain, vaikka ihmisen solu tai lähteä muokkaamaan vaikka säätä, vaikka se olisi mahdollista, niin, niin se, että ollaanko me mietitty ne seuraukset pidemmän päälle, ja aika monesti vastaus on, että ei, emme ole, mutta, mutta ihminen on vähän semmoinen ylväs laji, että me aika surutta lähdetään leikkimään Jumalaa niin sanotusti, ja sitten seuraukset voi olla aika yllättäviä. Niin, tämä on jossain määrin, mä pääsen tästä tuohon Enuma Elishiin, siihen sumerilaiseen luomiskertomukseen. Me tehdään periaatteessa sitä samaa, mitä Anunakin tekevät siellä. Eli me luodaan jopa itsestämme jotakin uutta vain ja ainoastaan hyödyntääksemme itseämme erinäisin keinoin. Et me ollaan niinku orina osittain teknologialle, me ollaan orina osittain yhteiskunnalle, Ää, mikä johtaa sitten todennäköisesti siihen, että jossain vaiheessa se kapinaryhmittymä tota, huomaa, se saa työkalut ja lähtee taas tekemään jotain ihan täysin uutta, mutta mut, tämä on just tää, me ollaan tästä syklisyydestä puhuttu ja, ja mä en pääse siitä irti, mä sanoin jo kerran, mä uskon, että me tulemme siinä syklissä elämään aina ja ikuisesti, mut, mut, mä voin toivoa, että me löydämme jonkinnäköisen korkeamman tietoisuuden tai pääsemme seuraavaan faasiin tai, tai ulottuvuuteen, mutta jotenkin se tuntuu vähän niin kuin olevan vielä kaukana. Mutta hei, tässä voi olla sellainen asia, mikä on äärimmäisen mielenkiintoinen ajatus. Mitä jos me ollaan huomattavasti kehittyneempiä kuin mitä me ollaan? Meillä on vain tietty määrä tällä hetkellä niin kuin potentiaalista käytössä. Mitä jos se vaatii, mitä jos tässä onkin vaadittava askel, se että me tarvitaan auringosta se suuri purkaus, joka avaa meissä jotakin. Se koodaa jotakin hieman eri tavalla, koska ainoa asia mitä aurinko tekee, se syö, syöksee dataa koko ajan. Sieltä tulee pelkästään vain ja ainoastaan dataa. Ja sitten meidän maapallo, ottaa vastaan tänään, käsittelee se jollakin tavalla, ja sitten se tipahtaa sieltä tiettyjä verkostoja kautta meille. Ei pelkästään meille, vaan kaikille elämälle, mitä täällä on. Mitä jos sieltä tulee se tietty päivitys, ja sitten se avaa meissä jotakin ihan uutta? Mä niin kuin tykkään tästä ajatusmallista. Kaikki toimii, kaikki toimii niin kuin yhdessä suuressa kokonaisuudessa. Itse asiassa tälle on olemassa ihan niin kuin oikea keinokin, me tiedetään, että auringosta tulee bittejä, sieltä tulee tieto. Me tiedetään, että maapallolla on oma tietoverkosto, sitä kutsutaan Schumann resonanssiksi. Se on eräänlainen kantoaalto informaatiolle. Me tiedetään, että ihmisen aivot toimivat osittain samoilla taajuuksilla kuin Schumann resonanssi, mikä tarkoittaa, että se kantoaaltona tiedolle toimiva resonanssi pääsee suoraan vaikuttamaan meihin. Me tiedetään jopa, että ihminen tulee sairaaksi ilman tätä Schumann-resonanssia. Eli me ollaan niinku todella suuressa yhteydessä siihen. Et se pieni päivitys auringosta ja tatadaa, saattaa olla, että me, ollaan, me leijutaan täällä näin ilmassa. Siis aivan, aivan äärettömän mielenkiintoinen ajatus. Ja, ja siis tuo Schumannin resonanssi siis on uskomattoman mielenkiintoinen, kun mäkin olen viime vuosina siihen paremmin perehtynyt, niin sehän sanelee jopa meidän vuorokausirytmin, että Tuumassa, oli jotain niitä tutkimuksia, joissa ihmiset onnistuivat niin eristämään siitä Schumannin resonanssista jollain tapaa, niin niillähän meni vuorokausirytmin sekaisin ja nimenomaan immunipuolustuksessa rupesi ilmaantumaan ongelmia ja se oli niin ihan käsittämätön se vaikutus niihin koeyksilöihin. Joo. Joo. Uh, olikohan sen tutkijan nimi Rytger, joka teki tuolla 70-luvulla, muistaakseni, tutkimuksia. Eli siellä otettiin oppilaitoksista, nykyään tällaisia kokeita ei ehkä enää saisi tehdä, mutta oppilaitoksista otettiin vapaaehtoisia, ja heidät sitten vietiin tällaiseen bunkerin periaatteessa, mikä oli vuorattu tällaisella Faraday-häkillä, eli eristettiin tuo luontainen Schumann-resonanssi ja säteily, ja hyvin nopeasti näillä koekaniineilla niin nimenomaan vuorokausirytmi muuttui 36 tuntiseksi, vaikka siellä ylläpidettiin keinotekoisesti valoolosuhteita ihan vuorokausirytmin mukaisesti. Eli mikään muu ei muuttunut, ainoastaan muuttui se, että Schumann resonanssi vedettiin pois. tuli päänsärkyjä, tuli muistiheikkouksia, tuli todella paljon niin kuin fysiologisia oireita. Mutta ihmiset pääsivät takaisin vuorokausirytmiin sekä sitten nämä oireet parani, vaikka tämä Schumann-resonanssi, mikä sinne sitten seuraavaksi annettiin, oli keinotekoinen. Eli me puhuttiin vain siitä taajuudesta, niin silti ihmiset alkoi parantumaan. Mikä tarkoittaa, mulle se tarkoittaa sitä, että kyse on siitä nimenomaan, että se Taajuus on kantoaalto, joka me tarvitaan. Ja sitten me voidaan syöttää siihen kantoaaltoon, jos ja vaikka mitä dataa, mitä me sitten otetaan. Mutta me tarvitaan, se on niin, kuin niin perustavanlaatuinen se, se resonanssitaajuus itsessään, että me tarvitaan sitä, jotta me pysytään täällä näin toimintakykyisinä. Joo, mulla, mulla on ihan siis päätäynnä ajatuksia, koska mähän näen ylipäätään, että kaikki on värähtelyä, kaikki on taajuuksia. Ja, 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 se on kaikessa, kaikessa materiaassa, kaikissa esineissä, meissä, niin toi tukee niin voimakkaasti tätä, tätä käsitystä kyllä myös. Ja sitten välillä mua niinku hämmästyttää toi, mitä, mitä, mekin tässä ollaan puhuttu tuosta niin tieteen maailmasta, että Mä aina mietin sitä, että mikä, mikä osa se olikaan, mitä me aivokapasiteetista pystytään käyttämään ja DNA, mitä me kannetaan, niin mielletään roska DNAksi, ja, ja mun mielestä luonnossa ei ole roskaa, siellä ei ole vahinkoja, mutta se on se, mitä me ei vielä ymmärretä tai mitä me ei käsitetä, niin sitten se niin kuin, luokitellaan sellaiseksi, että no, tämä nyt on jotain ylimääräistä niin kita- ja nielurisat tai umpisuoli, ja sitten ruvetaan huomaamaan, että no, okei, okay, on niillä joku vaikutus näköjään tässä yksilössä ja se immunipuolustuksessa. Kyllä. Joo, toi on tota, vielä ehkä hieman tuohon aurinkoon. Uh, on olemassa sellainen herra kuin Pierre-Marie Robitaille. Hän on kanadalainen uh, tiedemies, joka parans magneettikuvauksen tarkkuutta aivan käsittämättömän paljon. Hän muistaakseni paransi kahdeksan kertaiseksi sen tarkkuuden ja Tämä oli sellainen asia, jota pidettiin täysin mahdottomana. Kaikki sen hetken huipputieteilijät hänen alaltaan totesivat, että kuule, Pierre-Marie, älä lähde tekemään, tuota, että sä kärvennät jokaisen potilaan, joka sulle tulee. Se on täysin mahdottomuus saada siitä sellaisia tehoja irti ilman, että potilas on hiiltä sun pöydälle. Hän kuitenkin teki sen. Hän sanoi, että sori, mutta te ette ymmärrä tätä asiaa, te ette näe sitä niin kuin minä näen. Ja sitten paransi sen ja voitti Nobelin palkinnon siitä. Ja se, miten hän liittyy aurinkoon, on, että hän siirtyi tutkimaan sitten niin kuin astronomiaa ja heliofysiikkaa. Ja hän on esittänyt auringosta aivan äärimmäisen mielenkiintoisen Hypoteesin. Hän on esittänyt, että aurinko on tehty nestemäisestä metallisesta vedystä. Eli se ei olisi kaasupallo, vaan että se olisi, se olisi niin kuin nestemäistä metallista vetyä. Ja se, mikä tässä on hyvin mielenkiintoista mulle, on se, että tämä on niin kuin teknologinen päiväuni. Se, mistä me tällä hetkellä ää, uneksitaan, on, että me pystyttäisiin te tekemään suprajohteisia prosessoreja. Ja siihen on ihan viime vuosina kehitetty keinotekoinen nestemäinen metallinen vety, jotta me saadaan jäähdytettyä näitä prosessoreja tarpeeksi. Ja mä kun luin tämän tutkimuksen tästä näin suprajohtimesta muutamia vuosia sitten, mä olin sillä että hetkinen, että tämä niin todistaa kaiken, meillä on nimenomaan, meillä on niin kuin suuri suprajohtainen prosessori tuolla taivaalla, joka koko ajan syöttää meille tietoa. Et se on niin luonto on luonnut jo sen supertietokoneen tonne noin, ja se on niin kuin täydellisyydessään siellä. Wow. Mä oon mä, mä nyt ihan, ihan sanaton, koska mä en ollut törmännyt tähän. Tämä on kerta kaikkiaan ihan siis, niinku ihan, ihan siis ajatus. Et... Se on. Se on, ja, ja siis se mikä siitä tekee niin kiehtovana on se, että ää, tätä väistellään. Siis Robi Tai on kirjoittanut useita kymmeniä tutkimuksia, ää, laatinut niin kuin lähestulkoon täysin niin kuin, ää, perusteellisen kuvan siitä, mitä meidän aurinko on. Ja kukaan ei ole pystynyt kumaamaan sitä. Itse asiassa sitä niin kuin väistellään. Ei haluta lähteä väittelemään hänen kanssaan ollenkaan tästä. Se muuttaisi nimittäin ihan täysin kaiken. Ihan, ihan täysin kaiken. Ja se suurin ongelma ehkä tässä on se, että mm, tämä Robby Tail hän kumoaa tällä yhden ison niin kuin, fysiikan lain. Se on se suurin ongelma tässä. Sellainen on kuin Kirchhoffin laki, joka sit liittyy mustan kappaleen sun muuhun, minkä päälle ollaan rakennettu. Esimerkiksi Einstein on rakentunut omia juttuja. Se olisi liian suuri niin kuin, uudelleen muokkaus, mikäli hänen väittämä olisi edes lähelle tosi. Et sen takia se ollaan sivutettu. Et eihän mikään voi, niinku, ei voi olla niin suurta asiaa, että se muokkaisi, jotus muokkaa kaikkea uusiksi. On kyllä siis oikeasti ihan, ihan, äärettömän mielenkiintoinen ajatus ja ei, ei todellakaan ole kauka, kaukaa haettua, että juuri toi, koska niin moni eri niin kuin dogmaattisesti faktana pidetty asia jouduttaisiin uudelleen määrittelemään tai ottaa uudelleen käsittelyyn, niin, se on hmm. sitten vähän niin kuin helpompi lakaista maton alle tämmöinen vallitsevaa, käsitystä haastavaa teoria. On, on. ja sitten sit me, me puhutaan niinku kaverista, joka oikeasti on tehnyt tieteellisesti jotain sellaista, mitä kukaan ei nähnyt mahdolliseksi. Ja nimenomaan hän vaan sanoo, että hei te ette niinku ymmärrä tätä, no, sori, <lain> mä tiedän miten tämä tehdään. Ja nyt hän sanoo täysin sama auringosta come on. te ette niin kuin ymmärrä vaan, että mä näen tämän asian ihan toisin, ja tässä on teille paperit, tutkikaa näitä, kattokaa tämän perusteella, ehkä se aukeaa sieltä. Et se, se, hänestä, hän on niin kuin, mä kunnioitan aivan käsittämättömän paljon, koska mä tiedän, että, että se kaveri, hän on äärimmäisen fiksu, ehkä yksi fiksumpia tällä hetkellä, mitä maailma päällään kantaa, siinä, siinä tieteellisessä merkityksessä. Joo, siis kyllähän täällä maailmassa on ollut semmoisia epäkonventionaalisia ihmisiä, jotka on muuttanut tätä maailmaa, muun muassa Nikola Tesla omalla työllään, ja, ja tämä nyt on semmoinen, mikä menee mulla niin kuin todellakin tutkintaan, kun mä oon miettinyt, että eikö tänä päivänä mukaan ole ihmisiä, jotka pystyis haastamaan tätä niin kuin vallitsevaa dogmia, ja, ja onhan heitä, mutta niin ei, ei välttämättä Suuren yleisön tietoon tulee se heidän työ ja heidän tutkimustyö sitten kuitenkaan. Näin on jo yleensä, ne hukkuu tonne noin. Hukutetaan tai hukkuu, että harvoin niitä päästetään esille. Mutta se, mikä näitä leimaa ikävä kyllä on aina se, että potkut saadaan, ei saada toimia enää virassaan missään, vaan, vaan sitten joudutaan lähteä omille, omille teilleen, vaikka olisi voittanut Nobelin palkintaa. Niin, tämähän on semmoinen ajan henki niin isommassa ja pienemmässä mittakaavassa, että jos sä esität mitään vallitsevan narratiivin vastasta, niin se on urallinen itsemurha, varsinkin niin kuin akateemisessa maailmassa. Kyllä. Niin pienemmistäkin syistä ihmiset on menettänyt omia dosentti- tai professoriarvojaan ja saaneet sitten kenkää yliopistoista, että se myös, no eipä se nyt ihmetytään, mutta se kertoo aika paljon, miten tämä maailma toimii, että jos sä jotain liian voimakkaasti valitsevaa narratiivia vastaan esitä tai tuot jonkun sitä haastavan teorian, niin se voi olla sitten sen akateemisen uran loppu. Se voi olla. Mutta sitten tuossa on tietysti hyvin mielenkiintoinen sellainen asia, mitä osittain ollaan kosketettu tässä näin on just se, että mitä kannattaa ihmisille kertoa, ja halutaanko suojata meitä joltakin. Ja tämä on, tota, on yleensä sellainen asia, joka saa tota munkin oman yhteisön aina silleen, että come on, et, et sä voi niinku sanoa tolleen, et se voi ajatella tolleen. Mutta mä oon joskus esittänyt, että mitä jos eliitti ei loppujen lopuksi olekaan niin paha. Mitä jos eliitti haluaa suojata meitä? He tietää enemmän kuin me. He tietää, mihin se johtaa. Vähän niin kuin puhuttiin siitä saapuvasta asteroidista tai meteorista. Ja, mutta nyt puhutaan vain niin kuin toisessa viitekehyksessä. Heillä on sellaista tietoa vaikka meidän menneisyydestä, muinaisuudesta, mikä on parempi vaan, että siitä ei puhuta. Ja jotenkin taas päästään niin kuin sinne Sumereja, miksi, mitä viitteitä siellä on tällaisesta. Eliitti on aivan käsittämättömän kiinnostunut kaikesta siitä, mikä liittyy Mesopotamiaan, vanhoihin savitauluihin ja kertomuksiin siitä. Mä en tiedä, että se kuuluu ikinä Irakin sodan aikana tapahtuneesta museoryöstöstä. Olen, olen todellakin, mutta kerro ihmeessä katsojille ja kuulijoille, kun mä en ole käsitellyt tällä kanavalla tätä aihetta. Joo, Joo eli tota, tuolla Irakin kansallismuseossa. Se perustettiin joskus 1900-luvun alkupuolella. Mutta siellä oli jo ennen Persianlahden sotaa, niin siellä oli aivan käsittämätön määrä Mesopotamian esihistoriallisia artefakteja. Ja sitten Irakin sota, joka oli nyt vuonna 2003, niin sinä aikana siellä kyseisessä museossa tapahtui jotain tosi ihmeellistä. Eli totta kai sodan takia niin tämä museo se suljettiin yleisöltä ja sitten näitä kokoelmia, mitä siellä oli, niin niitä alettiin siirtämään turvaa sinne museon varastoihin. Ja tieto näistä kyseisistä äh, artefakteista, niin ne säilyi vain ja ainoastaan viidellä henkilöllä. Ja mä tarkoitan tiedolla niin tietoa niiden sijainnista, koska ne on suuret, suuret varastot, niin se luettelo, missä mikäkin sijaitsee, niin se oli vain ja ainoastaan viidellä tuon museon henkilöllä, sitten siellä tehtiin erä, eräännäköisiä valmisteluja. Monet halusivat, että se suljetaan, muurataan umpeen kokonaan tämä museo, jotta sinne ei päästä, mutta sitten tultiin siihen lopputulokseen, että mikäli siellä syttyisi vaikka suuri palo, niin sitten ne sammutustyöt, ne olisi lähestulkoon mahdottomia jos se olisi murattu umpeen. Mutta sen sodan aikana, niin tämän museon ympärille muodostuikin yhtäkkiä aivan järkyttävä konflikti, asellinen konflikti, joka kesti useita päiviä. Ja tämän konfliktin aikana, niin museosta varastettiin Parikymmentätuhatta esinettä, joiden joukossa oli reilu 5000 savitaulua. Ja se, mikä tässä on erikoista, on se, että tämä ryöstely, shoppailu siellä museossa, niin se oli äärimmäisen tarkkaa ja suunniteltua, koska siellä oli jätetty sellaisia savitauluja, joiden arvo olisi noussut pilviin jossakin pimeillä markkinoilla, mustilla markkinoilla. Ja sieltä oli otettu vain ja ainoastaan tiettyjä asioita. Ja se, mikä tässä on vielä ihmeellisempaa, on se, että Jenkki-armeija on osittain nähty niin kuin mukana tässä näin, että he olisi edesauttanut tämän ryöstön tapahtumista. Ja siitä on itse asiassa tehty aika, olikohan hän Matthew, Matthew Bogdanos, Bo, Bogdanos, muistaakseni, joka on tehnyt tästä näin selvityksiä ja on tullut siihen tulokseen, että tämä oli täysin niin kuin harkittu ryöstö. Mutta Kysymys kuuluukin, miksi ja mitä? Mitä siellä on niin merkillistä, että suunnitellaan tällainen ryöstö? Siis oikeasti 5-6 tai sanotaan 3-6 tuhatta vanhoille artefakteille. Mitä niissä voi olla niin merkityksen omasta? Koska nythän niitä ei oikein pysty myymään missään, ainakaan julkisesti. Et, et, ehkä niissä on sitten se tieto, joka on suurempaa. Niin Tämä niinku vakuuttaa, mut siitä, että on jonkinnäköinen tieto jostakin, mistä vanhat tarut kertovat, mikä halutaan säilyä, mutta mikä ei saa tulla yleisölle ulos. Kyllä, mä tota, koen, että tuossa on. Sä, sä saat olla hyvin oikealla jäljellä ton asian kanssa, koska mä luulen, että tämmöinen käsite kuin eliitti, niin sekin muuttuu ihmisten mielessä sellaiseksi niin kuin kasvottomaksi yksittäiseksi laumaksi ja kuitenkin jos me mennään veljeskuntien ja mysteerikoulujen maailmaan niin siellä on kaikkea niin kuin mustan ja valkoisen välillä ja, ja todella laaja kirjo erilaisia niin kuin viisausperinteiden ja tiedon vartioita niin en mä pitäisi sitä niin ollenkaan kaukaa haettuna jos vaikka ajatellaan No heitetään vielä tämmöinen, että, että niin kuin toi mitä me puhuttiin vaikka mielen ilmentävästä voimasta tuossa alkupuolella, että magia on hyvin todellista ja, ja sanojen voima ja kaikki muu, että joka on se olisi periaatteessa kenen tahansa tavoitettavissa, mutta sitten jos, jos vaikka mennään johonkin voimakkaaseen magiaan ja Ihmiset osaisi hyödyntää sitä, niin se on ihan kätevää ehkä, että Marja ja Pekka ei pysty käyttämään sitä arkielämässään tai ei ole edes tietoisia, että tämmöinen asia on olemassa. Niin sehän on myös yksi keino, että me piilotetaan sitä tietoa, mitä se, se, se tieto voi olla meidän alkuperään liittyvää siihen, missä me ollaan, mitä me ollaan. Ihan, ihan kaikkeen, että niin kun, kyllä, kyllä tämmöinen viisausperinteiden vaaliminen ja mysteerikoulut, niin se on kyllä kans ollut mulla semmoinen niin kun, suuri intohimoinen niin kun tutkimus ja rakkausaihe aina. Että se, on, se on niin jotenkin mieltä kutkuttavaa, että, että mitä kyllä. tietoa heillä on ja miksi he on menetelleet tällaisella tavalla, että se on täytynyt piilottaa osittain ihmisiltä. Mä spekuloin tätä äärimmäisen fiktiivisellä tavalla meidän ensimmäisessä jäävuoriseminaarissa. Mulla oli 2010 suurin piirtein eräs työkaveri, mä olin silloin logistiikka töissä, ja hän oli sitten skifikirjailija, harrasti skifikirjailua, ja hän oli kirjoittamassa elokuvaa, ja hän pyysi sitten multa jeesiä. Hän halusi kirjoittaa niin kuin, tällaisen alien invasion-tarinan, mutta hän oli sitä mieltä, että kaikki niinku syyt siihen, että minkä takia tänne tulee ulkoavaruudesta jokin, niin ne oli käytetty. No joko resurssi tai sitten vaan vallotetaan ja sun muuta. Sitä hän pyysi niinku idea mulle, että mikä olisi sellainen ajatus tähän näin, mikä olisi syy heille saapua tänne näin. Ja mä sitä pohdin ja sitten tämä liittyy tähän näin. Liittyy tähän, että tietoa piilotetaan. Ja mä esitin, että okei, että Ihmiset, ihmiskunta ylläpitää koko universumia. Mutta se pystytään tekemään vain ja ainoastaan niin kauan, kun ihmiset itse ovat siitä tietämättömiä. Meissä sisällä on kaiken todellisuuden rakentava voima, mutta se toimii sillä lainalaisuudella, että saman tien kun me ymmärretään tämä meidän kyky, potentiaali, niin kaikki katoaa. Se on ikään kuin maailmankaikkeudessa tunnetaan tällainen, onko se nyt Higgsin kenttä, joka on käytännössä niin kuin tällainen matriisi kaiken alla. Ja sitten pelätään, että kun tämä Higgsin kenttä, niin se voi yhtäkkiä vaan romahtaa ja sitten ei mitään ole olemassa. Niin me periaatteessa ollaan se Higgsin kenttä ja tota, meillä on prosessorit ja meillä on kyky siihen, että me ylläpidetään kaikki. Ja se, miksi nämä alienit saapuvat tänne, on se, että ne huomaat, ei vitsi, että, että noilla on vähän niin koodattu liian vähän tuota ymmärrystä kuitenkin. Ja ne yrittää tulla sitten pelastamaan tietysti meidät, koska me ollaan niin kuin koko ajan niin kuin toistemme kurkuissa kiinni. Ja eliitti tietää tämän näin. Eliitti tietää, että meillä on tämä kyky, mutta se ei ikinä saa päästä tämä tieto niin julkisuuteen, koska sitten kaikki on menetetty. Sen takia meitä koulutetaan just tarpeeksi, että me ollaan hyvä työvoima, mutta ei liikaa, jotta me pysytään pystytään niin siinä ruodussa. Tämä oli vaan tämä oli äärimmäisen niin kuin fiktiivinen spekulaatio siitä, että mitä tietoa ihmisiltä voidaan piilottaa. Joo, mutta siis tuossahan niin nimenomaan se niin kuin fiktio ja mielikuvitus, niin Mä, mä, mä sanoin tuomassa, että me saadaan semmoinen kolme tuntia menemään, niin ei se, se, se ihan hirveän kaukaa haettua ole, mutta mä, mä yritän pitää tämän lyhyenä, niin sellainen kun, tuota, että et, et mehän niin kuin mielikuvitus ylipäätään se on intuitiivista ja mehän napsautetaan itsemme erilaisiin niin kuin tietoisuuskenttiin sisälle. Mä näen tällä mm. tavalla. Ja sitten se voi olla, että fiktiiviseen tarinaan siirtyy hyvin konkreettinen havainto todellisuudesta. Mä oon itse tuota ekat novellikokoelmat kirjoittanut joskus 17-vuotiaana ja nyt kun mä katson niitä siis niitä teemoja, mitä mä käsittelin, ne ei enää ne tekstit ole tallella, koska vanha 386 pönttö on jo jossain roskakorissa, että niitä saattaa olla jossain niin kuin, jossain disketeillä tallessa, mutta esimerkiksi kirjoittelin jotain sellaisia tarinoita, jossa oli tämmöinen vanheneva kuolemaan lähellä oleva miljardööri, joka haluaa elää ikuisesti ja hänen mieli on sitten yhdistetty koneeseen ja itse asiassa siellä täydessä virtuaalimaailmassa, niin hän elääkin todellisuutta niin kuin pienenä tyttönä ja, ja okay. hänellä on avatar siellä, niin, niin tota, kyllä nämä, niin kun, sit kun katsoo niin kuin tämän päivän kaikkia juttuja, niin, niin se nuoren ihmisen mielikuvitus tavallaan, niin napsauttaa jonnekin semmoiseen Kenttään sisälle, että, että siis kun miettii vaikka Matrix-elokuvaa, jossa me ihmiset ollaan tavallaan pattereita, niin siitä oli tuossa joku ihan tieteellinen tutkimus, että me ihan konkreettisesti ollaan pattereita, kun me ollaan sähkömagneettisia kenttiä ja se, että mihin se meidän intentio ja mieli on suunnattu, niin sillä on ihan uskomattoman voimakas vo vaikutus. Ja, ja sitten siihen tähän linkitty kaikki nämä niin kuin ryhmän ja ryhmän rukous ja muuta, että jos suuri joukko ihmisiä keskittää mielensä johonkin tiettyyn suuntaan, niin sillä on niin vaikutus tähän meidän todellisuuteen. Niin nämä on ihan äärettömän, mielenkiintoisia asioita, että niin se luovuuskin ja mielikuvitus voi olla semmoinen portti johonkin syvempään tietoisuuteen. Joo, siis tuosta meidän energiasta tuli mieleen se, että tämä on, tämä on sellainen asia, joka on täysin niin kuin käsittämätön ihmisille. Ja otetaan aurinko tässä näin vertauskohdaksi. Me tuotetaan, meidän metabolismi tuottaa, olikohan se 8000 kertaa enemmän energiaa per kilo kuin mitä auringossa. Me ollaan siis, me ollaan tähtiä. Meidän energiatuotanto metabolismissa on aivan suunnatonta. Siis miettikää, 8000 kertaa enemmän kuin mitä aurinko tuottaa per kilo. Se on jotain ihan suunnatonta. Ja tämä no, on no, siis ihan täysin, tämä on ihan faktaa, että tämä ei ole mikään lapin Joo, no, siis, siis nämä on ihan äärettömän, äärettömän mielenkiintoisia asioita. Ja saa sitten, kun, kun avaa mielensä näille asioille ja näiden tutkimiselle, niin kyllä se herättää valtavan määrän kysymyksiä, että vähemmän mulla on vastauksia mutta sitä enemmän jotenkin silleen polkuja, mitä lähtee tutkimaan. että Se on, se on tärkeää mun mielestä niin kun li, lisätä sitä omaa tietoisuutta ja tietoa ja haastaa sitä vallitsevaa maailmankuvaa, koska se, se avaa aika paljon uusia polkuja meille. Joo, mun on pakko vielä. Kun tässä on pääaiheena ollut sumeri ja aurinko ja, ja sitten ollaan pyöritty siinä ympärillä, niin tuli noista sun novelleista mieleen ja siitä, kuinka luova ihminen intuition avulla kirjoittaa ehkä jotakin sellaista, mikä tulee, tulee mahdolliseksi tulevassa. Niin, niin sumereihin liittyy sellainen ää, tieteiskirjailija kuin kun, äh, hetkinen, Neil Stevenson oli, oli hänen nimensä ja hän on koinnannut eli keksi, metaversen jo vuonna 1992 omassa kirjoituksessa. Eli näitä tulee just näitä ihmisiä, jotka näkee jotakin ja sitten rakentaa kymmeniä vuosia ennen kuin jotakin on tapahtumassa, niin käsityksen ja, ja itse asiassa niin kuin ehkä innoittaa myöskin jo, jonkun keksinnön tekemistä. Mutta sumerilaisiin tämä Neil Stevenson ö, liittyy sillä tavalla, hän esitti hypoteesin yhdessä kirjassaan, että sumeri jumalat, sen lisäksi, että he kehitti ihmisen, niin he kehitti sumerin kielen ihmistä varten. Eli sumerin kielessä on ihan niin kuin tieteellisesti sellainen ongelma, se kulkee nimellä the Sumerian problem. Eli me tiedetään, että Mesopotamian alueella kaikki kansat puhuvat seemiläisiä kieliä, mutta sumerin kieli ei ole seemiläinen kieli. Se on täysin ulkopuolella. Ja tässä fiktiivisessä teoksessa, niin Stevensonin teoksessa, niin tämä sumerin kieli, niin se on ihmisen aivorungon eräänlainen ohjelmointikieli, tällainen ihan tavallinen basic input-output järjestelmä, missä sitten tota, tässä kirjas on sumerilaisten pääjumalan puoliso, niin hän on sitten tällainen lingvistinen virus, joka hallitsee tämän kielen avulla uh, ihmisiä. Mutta sitten tämä meidän ystävä, tämä enki, joka antaa, antaa siinä Eenin tarinassa, niin antaa ihmisille sitten työkalut uh, siihen itsetietoisuuteen ja, ja myöskin niin kuin rakentaa asioita, niin hän toimii tässä fiktiivisessa teoksessa. Uh, hän koodaa vastaviruksen sitten tälle, tälle niin kuin kielelle, Eräänlaisen loitsun, minkä kautta sitten ihmiset alkaa puhumaan eri kieliä ja tämä sumerilaisen ohjelmointikielen vaikutus vähenee. Ja tämä on vähän niin kuin tällainen uudenlainen katsaus Babelin tornin tarinaa, mikä päättyy siihen, että Jumala päättää ihmisten välisen yhteistyön sillä, että hän luo eri kieliä, jotta ihmiset ei ymmärtäisi toisiaan. Tässä vaan suljetaan pois se Jumalan niin kuin vaikuttaminen siihen itse ihmiseen. Joo, toi, on yksi, kun puhuttiin noista myyteistä, niin nimenomaan tuo eri kielien ilmaantuminen, niin sehän on myös sellainen, joka sen vedenpaisumuksen ohella myös löytyy. Eli se on, se on mielenkiintoinen tarina. Ja, ja tuota, toi, mitä puhuit tuosta, että luovilla ihmisillä on semmoinen kyky ennakoida tulevaa, niin se on, se on mun mielestä niin kuin äärettömän mielenkiintoinen. Ja välillä mä oon pohtinut sellaistakin asiaa, mikä nyt varsinkin viime vuosina on ehkä paljon ollut sosiaalisessa mediassa tämmöinen predictive programming, että me vaikka jossain elokuvassa tai tv-sarjassa nähdään jotain maailman tapahtumia, maailmantapahtumia, jotka käy toteen hetkeä myöhemmin. Ja voihan se olla, että ne on tarkoituksellisesti istutettuja, mutta mä uskon, että siinä on myös paljon tätä, että ihmiset vaan jollakin tavalla, se mistä lähdettiin liikkeelle, niin ennakoi intuitiivisesti sitä tulevaa ja kirjoittaa vaikka tarinan jostain tapahtumasta, joka muuttuu oikeasti konkreettiseksi vaikka vuotta kahta myöhemmin. Niin Tämäkin <tuh> on, niinku, se on uskomattoman mielenkiintoinen asia. Tuota, meillä on tässä tämmöinen reipas parituntinen kasassa, niin jos on jotain teemoja, mitä vielä otetaan käsittelyyn, niin mulla ei ole mikään kiire tässä, mutta ajattelin, että puhutaan nyt jonkin verran tuosta kirjoittamisesta. Säkin olet kirjailijan hommiin nyt intoutunut tai runoilijan hommiin. Haluatko kertoa katsojille ja kuulijoille tästä? No joo, tämä on osana kaikkea sitä, mitä tässä on tullut tehty. Eli ennen videoita, niin mulla on monta pöytälaatikokirjaa, jotka, jotka, ehkä jossakin vaiheessa tulee julkia. Itse asiassa mulla on ollut pidemmän aikaa tällainen Totuus Pohjolasta kirja myöskin tuossa kirjoituksen alla. Öö, kirjaprojektit on vaan sellaisia että kiireiselle ihmiselle, niin ne on, ne on ehkä haastavia, että ne, ne, tulee pikkuhiljaa, kerääntyy sitä materiaalia ja sit sitä pitää käydä uudestaan läpi ja niin poispäin, että toi totuus se on, se on sellainen, mä tiedän, että moni moni omasta seuraajakunnasta odottaa sitä, ja, ja tota, se edistyy kyllä koko ajan, mutta en tiedä, missä vaiheessa se tulee sitten julki, koska mä en halua, mä kun kirjoitan kirjaa, niin mä haluan, että se on, se on hyvä kirja, se ei voi olla sinne päin, Mut tässä ohella, niin mulla on aina ollut jonkinnäköinen taito ö, sitoa ihmisten tunteita, ja, ja tota, etenkin rakkauteen ja suruun ja tällaisia voimakkaita asioita niin runomuotoon. Ja mä olen vuosien varrella kirjoitellut sitten runoja tonne pöytälaatikkoon myöskin. Ja mä ajattelen, että nyt on tullut aika sitten pyrkiä niitä esittämään ihan julkisestikin. Ja itse asiassa mä olen mun Instagram-tilillä, niin aloitin jo vähän aikaa sitten tällaisen sanaton rakkausteoksen julkistamista. Että siellä on esimakua siihen, siihen tota runoteokseen. mutta mä ajattelen, että mä teen ihan niinku fyysisenkin painoksen tästä näin. Eli mulla on tuossa suunnitteella kolmeosainen sanaton rakkaus runoteos, mistä ensimmäinen osa sydämen kaiku on tällä hetkellä ennakkotilattavissa. Se löytyy tuolta jäävuori.fi-verkkokaupasta. Ja siinä on 27 runoa. Mä olen hassusti jakanut tämän näin, tämän 29 runoa anteeksi, mä oon hassusti jakanut tämän tälleen näin, että, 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 että nämä kolme runoteosta, niin niistä tulee yhteensä 87 runoa, koska intuitiivisesti jostakin syystä mulla on sellainen olo, että mä elän 87-vuotiaaksi, ja tässä on niin kuin yksi runo per, per eletty vuosi sitten koko teoksessa. Vau, wow, toi on kyllä hieno, to, toi on todella hieno. Odotan innolla. Mä tuossa Instagramin puolella katsonutkin, kun oot julkaissut noita ja on tykännyt kovasti materiaalista, mitä on tullut tähän mennessä, niin odotan innolla, Kyllä. että tulee teos ulos. Kyllä, se on, se, on, se on jotenkin niin hienoa, koska sit nekin on samanlainen polku kuin kaikki muu, mitä tässä itse tekee, niin, niin tota, se, että sidot periaatteessa omia kokemuksia ja tuntemuksia ja, ja tota, mielikuvia sellaiseen muotoon, joka, joka periaatteessa niin kuin kirjoitushetkellä niin se, se, herkistää itsensäkin, niin sitten tietää sen, että tämä kun lähtee ulos, niin tämä osuu varmaan monelle muutenkin. Ja ainakin palaute on ollut sellaista, että ne, ne niin kuin, joskus menee ehkä liiankin sy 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 syvälle, mutta mut ne on tota, run, runoilu on, se on se on äärimmäisen hieno taide ja, ja tota, en, en tiedä, mihin kategorisoin itseäni siellä niin kuin asteikolla, mutta mä pidän suuresti ihmisistä, jotka tota, runoilee ne iskevät. Runot iskevät minuun hyvin, hyvin syvälle. Ja kyllä, se, kyllä se on taiteessa ja ihan vaikka tämäkin videot, mitä me niin kuin tehdään kummatkin tässä, niin se on sellainen, että jos sinne pystyy... Siirtämään pienen palan niin kuin aitoa tunnetta tai aitoa havaintoa todellisuudesta, niin sillä ei ole väliä, että onko kyse videokuvasta, luetusta sanasta, musiikista. Se siirtyy jollakin tavalla se emotio siihen kuuliaan tai katsojaan. Niin kyllä se on, että jos sinne pienen palan pystyy sitä omaa sieluaan tai tunnettaan laittamaan, niin se niin sanotusti resonoi siellä vastaanottajassa, niin kuulostaa kyllä todella hienolla. Kyllä, jo, jo, ja mä uskon, että yksi perusominaisuuksista ihmisissä on se, että rehellisyys huomataan aina. Se, se, kun jokin on ihan sama, mistä on kyse, kun se on rehellistä, niin se iskee aina ihan täysin eri tavalla kuin joku teenäinen tai, tai keksitty. Et se, on, se on vähän sama asia, kuin jos puhutaan tällaisista... Uh, niin kuin, miksiköhän niin nyt sanoisi, meillä on tiettyjä arvoja, tiettyjä perusteita niin kuin inhimillisyydessä ja ihmisyydessä, jotka välillä hukataan, mutta, mutta sitten kun joku sanallistaa tämän asian, niin sitten sä tiedät, sä niin kuin tunnet sen sisällä, että se menee niin syvälle, sä tiedät, että sä oot osa sitä tai, tai että siinä sijaitsee jo, jokin, joka on hyvin lähellä vaikka absoluuttista totuutta. Et, mun on pakko niin mainita esimerkki tästä, muuten tämä jää liian, liian niin hankalaksi käsitellä, mutta vaikka sellainen puhuja, luennoitsija, professori, psykologi kuin Jordan B. Peterson. Hän puhuu sellaisista fundamentaaleista asioista, jotka menee niin syvälle tonne noin, että sä vaan yksinkertaisesti niin tiedät ne. <tökset> Mutta ne on sellaisia asioita myöskin, mistä niin kuin ihmistä pitää muistuttaa. Ja, ja, ehkä just palaan tähän näin rehellisyyteen, että mä tykkään siitä tunteesta, kun joku tuntuu niin kuin rehelliseltä, niin silloin sä pystyt saman tien samaistumaan siihen tasolla tai toisella. On, on se, se on autenttisuus, aitous ja rehellisyys, niin se on kerta kaikkiaan, se on, Aseista riisuvaa. Ja ehkä se liittyy jollakin tavalla meidän vaistoihin myös, että me tunnistetaan se. Ja silloin me pystytään itse myös laskemaan niitä omia suojakertoimia alas sillä hetkellä. Että sekin on semmoinen niin kuin tosi voimakas ja primitiivinen aistimus tai havainto. Ja kyllä, täytyy sanoa, että ihan, ihan sama, että että mä oon niin Jordan Peterson ja tuossa niin kuin seuraillut pitkin matkaa, mutta ehkä nyt on tullut viimeisen puolen vuoden aikana vielä enemmän elämääni, että olen alkanut kuuntelemaan kaikkia niin vanhoja haastatteluja ja katsoa videoita vielä enemmän, että just tuohon samaan, samaan lopputulemaan Joo. on tullut, että siinä ollaan niin syvien ihmisyyttä käsitteleviä asioiden äärellä, että se on kerta kaikkiaan aseista riisuvaa. Se on tota, Pakko puhua niin henkilökohtaisista asioista, mutta ää, mä oon sillä niin hyvin tunteikas. Jos mä katson joskus jotain leffaa, missä on niin kuin suuria asioita, niin mä saatan vollottaa, en nyt ääneen, mutta niin kuin kyyneleet valuu, koska ne vaan menee niin syvälle. Niin Petersonin puheessa, hänen niin kuin ajatusten sanallistamisessa on täysin se sama asia. Että mä niin kuin, joskus tirautan kyyneleen vaan sen takia, että hän sanoo jonkun asian niin käsittämättömän hienosti. Sanoiksi, vaikka se on yksinkertainen asia, mutta se tulee niin kuin jollakin sellaisella tavalla, joka <laughs> se menee vain yksinkertaisesti niin syvälle, että se saa tipan linssiin ja se on just osa sitä autenttisuutta ja rehellisyyttä, mikä siellä paistaa läpi. Joo, se, se on juuri noin ja mä, mä oon myös niin kuin hyvin tunteikas ja, ja ny, nyt jotenkin vielä enemmän hyväksynyt sitä itsessäni, että, että antaakin niiden tunteiden. Virrata kaikella tapaa vapaana, niin siinä on myös se, että Petersonissa näkee sen, että hänessä itsessäänkin liikahtaa, kun hän puhuu, ja että Joo. hän puhuu totta. Niin se on, se on kerta kaikkiaan semmoinen asia, että se menee niin kuin kaikkien suojakertoimien läpi sitten. Kyllä. Joo, ja siis sitäkin voi olla niin kuin feikkiä. Sä voit tehdä sen vain ja annostaa sen takia, että se vaikuttaa sitten joltain, mutta siinä tulee just se meidän hieno erittelykyky. Esiin, että, että me tiedetään, milloin on kysymys mistäkin. Mä, mä koen ihan ehdottomasti, että meillä on se kyky, kyky tunnistaa totuus. Ja, ja jokaisella on se, kun, kun vaan <laughs> niin kuin vä, vähän riisuu itseään paljaammaksi niin, ja kyllä. avaa sydäntä, niin kyllä me, se, kyllä me se totuus tunnistetaan, kun me se nähdään. Tota, Mitä sulla on tällä hetkellä, Tuomas? työn alla. Myytinkertojat kanava on totta kai semmoinen, että suosittelen kaikille podcastin katselijoille ja kuuntelijoille, että käykää ottamassa tilaukseen ja siellähän sä oot aika aktiivisestikin julkaissut materiaalia tälläkin hetkellä, mutta mitäs muuta sulla on työn alla? Jäävuoriseminaarit ilmeisesti pyörii tälläkin hetkellä. Joo, eli tämä, jos nyt tämä niin viisivuotinen tässä lyhyesti puhutaan, eli silloin kun mä lähdin liikenteeseen, niin silloin oli tota Hyvä mahdollisuus tehdä paljon kontenttia. Se johtuu periaatteessa myöskin omasta sairastumisesta. Eli mä olin silloin pitkällä sairaslomalla, jolloin pystyn tuottamaan paljon tavaraa. Sitten mä huomasin, että okei, jengi tykkää tästä näin, mikä tuli osittain myöskin yllätyksenä, kun puhutaan kuitenkin niin marginaalisetistä, että ei ollut oikeastaan odotuksissa, että loppujen lopuksi niin moni kiinnostuisi. Ja aloin elättelemään sitten toivetta siitä, että okei, tästä voisi tehdä itselleen elannon jossain vaiheessa, mutta se on tietysti vaatinut sitä, että pelkästään tubettamisella ei saada mitään aikaiseksi, vaan sitä on pitänyt lähteä rakentamaan infraa tähän ympärille. Onneksi tässä tapasin muun muassa sitten kollegan Aleksander Jalon, kenen kanssa saatiin jäävuoriseminaarit pystyyn, mikä tuo osan taas sitä siivua tuolla taloudellisella puolella. Eli seminaareja me järjestetään niin tiuhaan, kun pystytään vain materiaalia niihin teettämään tai tekemään. Sitten myöskin tota, media-alalla kun toimii, niin saatiin tässä hienot tilat Tuusulasta. Ollaan kunnan vuokralla tällaisessa hienossa puukoulussa, missä on mahdollisuus sitten seminaarien pitoa tai, tai muun muassa nauhoituksia ääni, äänitallennuksiin, äänityöhön. Täällä vuokraan näitä paikkoja ja omia, omia tota, media-ammattilaisen kykyjäni niin tässä näin siitä on vähän kirjaprojektia, sanatonta rakkautta. Siitä on aivan äärimmäisen hieno projekti, mihin mä pääsin mukaan julkaisijaksi. Eli hyvä ystäväni Ville Puromäki on, on tehnyt tällaisen loistavan korttipelin. Korttipaka ja korttipelin kulkee nimellä Jätinkirkko. Ja tuossa ihan vastikään niin lanseerattiin jätinkirkko.fi-sivuilla tällainen korttipakka. Me ajataan tehdä siitä Suomen uusi kansalliskorttipeli. Mä oon täysin varma, että tämä tulee kymmenen vuoden sisällä löytymään melkein jokaisesta suomalaisesta mökistä niin fasinoiva korttipeli olla kuin voi. Se on isona projektina tällä hetkellä, eli se on myöskin niin kun esitilauksessa, tuolla noin tai ennakkotilauksessa, meillä ei ollut resursseja painattaa satoja pakkoja, niin, niin kerätään niin kuin joukkorahoituksella periaatteessa tuo ensimmäinen paino tuosta Onhan tässä vaikka mitä pyrkii niin kuin pääsemään siihen vaiheeseen, että ihan jokaista syötyä riisiä ei tarvitse laskea koittaa se pieni vapaus jossain vaiheessa. Niin ehkä, vaikka mä en, mä en ole rahan perä ollut ikinä, mulla on hyvin niin kuin sellainen iso konflikti rahan kanssa. Mä en oikein ikinä pitänyt siitä, Tykän. Mä oon ehkä jopa vihannut sitä. Mikä ehkä osittain on myöskin syy, että miksi mulla ei sitä ole ikinä ollut. Että mun täytyy niin kuin muuttaa suhdettani rahaan jollain tavalla, saada siitä terveempi suhde. Ja, ja nyt mä oon yrittänyt niin kuin muuttaa ehkä mielipidettä siitä ja rakennan tästä jotakin sellaista, että, että siitä voisi vaikka mullekin siunaan siunaantua. Mä, mä voin jakaa Tuomas tässä sellaisen ajatuksen, minkä ystäväni Samuli Perälä sanoi mulle, joka avasi mulla oikeasti tosi isoja lukkoja päässä, niin hän sanoi, että lakkaa Antti ajattelemasta rahaa rahana, että ajattele sitä lämpönä tai rakkautena, Et sä sallit niin jonkun asian vaan tulla elämääs. Niin mulla mm. on ollut myös hyvin semmoinen kompleksinen suhde, niin mä oon pikkuhiljaa lähtenyt sitä, sitä purkamaan ja ja, ja todella hienolle kuulostaa noi projektit, mitä sulla on työn alla ja mulla on vähän samanlaisia polkuja lähtenyt itselläni kanssa tässä, että mä oon kans lähdössä semmoiselle polulle, että tekee vähän mitä niin kuin huvittaa ja ihan tosi mahtavaa, miten on lähtenyt toi, toi toiminta pystyyn ja se, että nyt on tosiaan paikat, missä toteuttaa, kun on pitkään tosiaan seurannut sua, niin ei muuta kuin voi oikeasti olla iloinen toisen puolesta, että ihan mahtava, miten nuo hommat on lähtenyt rullaamaan ja toivotaan ihan valtavasti onnea ja menestystä nyt sitten tulevaan ja kaikkiin projekteihin myös. Joo, kiitos tuhannesti sinulle tosta. noin, se merkitsee tosi paljon. Haluan esittää tässä, mikäli mulla on oma kuulijakuntaa tässä kanavalla. Tämä on aina ollut niin kuin suuri asia heille, koska he periaatteessa – ländäsivät myytinkertojiin silloin, kun myytinkertojat oli pelkästään vaikka Egyptin historiaa ja myyttejä ja tällaisia asioita. Niin mulla on ollut vuosien varrella hyvin hankalaa, ei kaikkien kanssa, mutta tietyn osan siitä seuraajakunnan kanssa just se, että he ei niin kuin näe sitä, että tietyt asiat täytyy kehittyä. Et, et mun on pakko niin rakentaa asioita tietyllä tavalla, jotta ylipäätänsä mikään tästä on mahdollista. Se, se, jotenkin välillä niin kun katoaa sieltä yhteisöstä se, että, et miksei tule enää vaikka Egypti-videoita. No ei niitä Egypti-videoita loputtomiin riitä, se, täytyy, täytyy, muuntua vähän sen. Mutta mulla on edelleenkin, silloin kun mä aloitin, 10.7.2018, 2018, niin mulla oli viikko ennen sitä kirjoitettu Exceliin 1800 jakson otsikot. Nyt niistä on toteutettu ehkä joku kolmisen sataa, eli siellä on vielä matskua aika paljon tulossa. Ja mä oon tullut jäädäkseni, mä tuun tekemään tätä niin kauan, kun tämä mulle vaan on mahdollista, ja tuun jokaisen niistä, plus sit varmaan jotain lisäjaksoja vielä niin kuin tekemään tässä näin, mutta aika haarukka on ehkä seuraavat 20 vuotta. Että hyvää kannattaa välillä odottaa. Joo, aivan ehdottomasti. Ja, ja siis tämä on, on, vähän tämmöinen kestävyyslaji, tämä <laughs> niinku, el elämä ylipäätään ja sisällön tuottaminen, niinku, et, et se, tuota, se, se ottaa aikaansa ja sitten me ihmiset, el elämään kuuluu muutos. Ja, ja, me muututaan ja sitten jotkut teemat nousee eri tavalla. Et mähän on myös niinku lukuisia kertoja vähän niinku seuraajakuntani pettänyt kääntämällä vähän niinku takkia tai menemällä jollekin uudelle, uudelle polulle. Ja sitten kuitenkin kaikki liittyy kaikkeen, sillä sehän on semmoinen, kun me kasvetaan ja me kehitytään, niin se, että toistaisi vaan jotain aiempaa, niin ei sekään, se ei ole sitä kehitystä. Että se, mistä lähettiin, niin se, että täytyy niin kuin astua uusille poluille ja lähteä tekemään uudella tavalla juttuja. ja Siitä aina voi palata joihinkin rakkaisiin teemoihin. Ja mä Luulen, että toi Egypti on meillä kummallakin sellainen, että kyllä se aina tulee olemaan siellä, mutta jos sitä pitäisi niin kuin aina ja ikuisesti, niin kyllä se rupeaa sitten maistuu vähän riisille. Kyllä, joo. Ja sitten mä uskon, että me jaetaan, niin kun me ollaan hyvin samantyyppisiä siinä, että mä teen myöskin sisältöä vain ja ainoastaan sellaisesta, mitä mä haluan tehdä. Mä en ole tehnyt ikinä ensimmäistäkään jaksoa yleisön pyynnöstä. Itse asiassa nyt mä valettelen. Mä oon kerran pyytänyt, olisiko noin vuosi sitten tai jotain vastaavaa, niin mä laitoin neljä tai viisi otsikkoa, että äänestäkää, mistä tehdään yksi jakso. Yksi ainoa jakso olen tehnyt, niin kuin taipunut tänään. Ja kaikella kunnioituksella siis, Totta kai mä olen myöskin tekemässä täällä, täällä niin kuin koko yhteisölle materiaalia. Mä te, mutta tämä on mun opin polku, mitä mä esitän. Sen takia se koostuu niistä asioista, mitkä sillä hetkellä palaa niin kuin minun edessä. Ei, ei välttämättä yhteisön edessä, mutta mun edessä. Ja sit mä alussa valitsin, että ne tulee mukaan ja pysyy mukana, mukana. ketkä pysyy mukana. Sitten jengiä vaihtuu tai jengiä tulee uutta lisää. Näin se vaan menee. Joo, ehdottomasti. Ja toi nyt on niin, niin iso arkku, mutta ylipäätään semmoinen niin kuin miellyttämisen tie. Mä ajattelen niin kuin ihmisenä ja taiteilijana, että kelle mä niin kuin teen, että jos mä rupean tekemään ainoastaan niin kuin yleisön ehdoilla asioita, niin sehän menee, niin kuin se, se on loputon miellyttämisen polku siinä vaiheessa. Ja mun mielestä semmoinen mitenkään ketään ylentämättä tai alentamatta, mutta semmoinen tietyllä tavalla semmoinen visionäärin polku on se, että sä teet nimenomaan sitä, mitä sä haluat ja kuljet siihen suuntaan, mihin sun kuuluu kulkea. Ja, ja mä oon kyllä niin kuin kovasti tykännyt tosiaan, kun sun kanavaa seurannut, niin kun esimerkiksi sitten vaihdoitte yhtäkkiä tyhmyyden rovioihin ja rupesitte puhumaan niin kuin herrojen kesken ajatuksia, niin se on ollut mun, mun mielestä niin kuin aivan just oikea suunta. Et mä oon fanittanut no. sitä muutosta ja mun mielestä se on hienoa ja se kuuluu. Kuuluu kyllä elämään niin kaikella tavalla. On ja se on ehkä just, sitä on myöskin kiva osoittaa, että välillä uskaltaa olla alasti kaikkien edessä, että tekee niin kuin kokeiluja ja harppauksia ja ei pelkää sitä, että, että vaikka tulisikin kritiikkiä, että, että, jättäisi sen takia kokeilematta jotain. Mä, mä, tulen olemaan tätä loppuun asti. Aivan mahtava. niin se on, että, että niinku totuudellinen itselleen ja haastaa itseään joka päivä kehittymään, niin mä uskon, että aika hyvää tulee sillä tavalla tästä, tästä elämän polusta. Me ollaan tuommoinen melkein kaksi ja puoli tuntia tässä saatu, saatu kulumaan ja hyvä, ettei laitettu mitään liian tiukkaa aikarajaa eikä mitään myöskään liian tiukkoja teemoja. Kiitos, tämä on ollut Tuomas ihan äärettömän hieno keskustelu ja tosi hienoa tutustua suhun näissä merkeissä ja toivottavasti voidaan jatkaa juttuja myös myöhemmin tässä. Tota, mulla on ollut kaksi kysymystä, ketkä, minkä mä oon esittänyt kaikille vieraille, ja ensimmäinen oli tosiaan tuossa alkupuolella, ja toinen tulisi nyt. Eli onko sulla jotain ajatuksia tai mietteitä, mitä sä haluaisit vielä jättää Väärin ajattelija-podcastin katselijoille ja kuuntelijoille, vai onko kaikki jo sanottu tässä kohtaa? Mä uskon, että me ollaan pyöritty tässä niin isojen teemojen ympärillä. Ja mä, mä en nyt puhu tuota historiasta ja auringosta, vaan se mitä me ollaan käsitelty just ihmisyydestä ja, ja tota, ihmisenä olemisesta. Ei siihen oikeastaan enää lisättävää, mutta voi vielä kerrata ehkä sen sille yksinkertaisesti, että olkaa rehellisiä ja totuudenmukaisia itsellenne, opetelkaa hyväksymään kaikki se mitä olette, niin koko loppumaailmakin hyväksyy sen ihan saman tien. Elämästä tulee huomattavasti mukavampaa ja helpompaa näin. Pelko pois, se on vain ja ainoastaan esteenä. Vaikka se luo hetkellisesti turvaa, mikä välillä tuntuu hassulta, niin Uskaltakaa olla alasti. Aivan, aivan, aivan mielettömän hienot päätössanat runoilijavireeniltä tähän niin kuin loppuun. Niin... Kyllä. Kyllä. Ei, ei, ei sitä voi paremmin kiteyttää oikeasti, koska tämä on semmoinen teema, minkä äärellä mä itse olen ollut tässä puolitoista vuotta. Mä oon niin haastanut ihan kaiken omassa elämässäni ja vaikeaa on ollut, mutta Tänään just mietin, että en mä tästä päivääkään vaihtaisi pois. Ja, ja se on ollut nimenomaan matka siihen autentisuuteen, että hyväksyy itsensä juuri sellaisena kuin on ja myös uskaltaa tehdä niitä asioita, mitkä eniten pelottaa täällä elämässä. Niin se on sen kehityksen, kehityksen alku, että nimenomaan pelko pois ja uskaliasti niitä asioita kohti, mitkä ehkä pelottaa niin. Joku viisashan sen on sanonut, että joka päivä pitäisi tehdä jotain, mikä niin kuin pelottaa. Kyllä. Niin, niin, se, on, se on oikein hyvä ohjenuora. Juuri näin. Mutta kiitokset tosiaan tästä keskustelusta. Ja katsojille ja kuulijoillehan voisin tässä kohtaa nakata nämä perinteiset muistutukset. Eli jos sä oot tykännyt tästä mun ja Tuumaksen keskustelusta, niin paina tälle videolle yläpeukkua ota tää mun kanava tilaukseen, klikkaa kellon kuvaa, saadaksesi ilmoitukset uusista julkaisuista, ja jos tosiaan tykkäsit tästä meidän keskustelusta, niin laita tämä jakoon omissa sosiaalisen median kanavissa, ja käy nappaamassa myös myytinkertojat seurantaan, niin siellä tulee säännöllisesti videoita katseluun. Antti, tämä oli suuri kunnia. Kiitos tästä näin. Oli loistavaa, ja todellakin jatketaan näitä touhuja, jos tähän mahdollisuuksia vaan on. Ilman muuta, ehdottomasti tehdään tällä tavalla. Niin isot, isot kiitokset tästä, ja tämä on alku. Me otetaan, siis part meidän pakko ottaa jossain kohtaa, koska teemoja on vaan niin paljon, että et aika ei riitä, eikä kukaan jaksa katsoa ku, kuuden tunnin YouTube-videoon, niin voidaan ottaa joku semmoinen yömaratoni jossain kohtaa. <coughs> Joo, kuulostaa hyvältä. Jees, mutta isot kiitokset tästä ja tähän loppuun totean tuttuun tapaan, että nähdäänpä seuraavan podcast-jakson parissa. Moi moi! Moro!